Huomenta Tuomas. Huomenta Jaakko. Kuinkas maailma petaa? Tässä kun on taas kupillinen sieniä Teemukissa, niin elämä on erittäin hyvin. ei siis oikeastaan tosi semmoinen niin kuin kiva yleispöhinä, että tuolla alkaa olla vähän jo kevätpäivien makua ja aamulla tulin ystäväni kanssa tuolta Tampereelta tänne ja keskusteltiin siitä, että ihan hirveästi ei valoa tarvitse tämmöisen niin kuin Suomen kaamoksen jälkeen, niin huomaa aika selkeästi sen kontrastin, että pikkasen antaa jonnekin tonne etuaivolohkoon vähän lisäboostia. Pikku värinöitä sinne. Plus ootko huomannut, että siis mun mielestä jotenkin poikkeuksellisen niin kuin täpinöissä plus hyvissä ajoin, niin noi kevätlinnut, että vetää tuolla jo niin kuin ihan täyttä sarjaa niin kuin toista kolmat viikkoa. Että. Se on aika hyvä, ja tuossa juuri tulin Saksasta pieneltä ekskursiolta, niin siellä oli jo vähän se, että kun ei ole lunta ja näin poispäin, niin siinä herää niin kuin toivo, että kyllähän tämä vielä Suomeenkin saapuu, että jumat suikkaa, että kohta pääsee kasvimaata avaamaan ja tytöt kulkee tuolla ilman pikkuhousuja ja elämä on hyvin. Kyllä. Suomeen on saapunut myös yksi Suomen arvostetuimpia ja kuuluisimpia taiteilijoita suoraan tuolta Afrikan maasta. Sä et ole uskaltanut vielä katsoa tuonne vieraan suuntaan, mutta haluatko Tuomas kertoa, että minkälaista linkkiä Paula Suhoseen on niin kuin historian merkeissä? No meillähän on, on semmoinen vähän erilainen historia tuon Paulan. Ihan kaikkea ei tarvitse paljastaa. Itse asiassa ei niin erilainen sentään, mutta villinä nuoruutena niin syystä tai toisesta liikuttiin samoissa porukoissa kovasti ja sitten usein oltiin varsinkin Paulan asunnolla tai hänen perheensä asunnolla, niin siellä sitten fiilistelemässä ja vähän pulikoimassa ja sitten yksi mikä niin kuin aina muistuu mun mieleen, niin pyydän jo etukäteen anteeksi Paula sun faijaltas, mutta taisi olla tämä 80-prossasta strohia, joka siis käsittääkseni siihen aikaan, tästä on siis todella kauan, niin luokiteltiin tyyli huumeeksi vielä Suomessa. Ja sitähän me siellä sitten aina silmät kiilua, ui, käytiin vähän salaa napsauttelemassa ja sitten oltiin todella viileitä. Koskaan ei mennyt yli. Ei koskaan. No niin, tervetuloa hei Suosen Paula, mukava, että olet paikalla. Kiitoksia, tämä oli hyvä tällainen avausintro tähän. Niin, kyllä. Mites noi ajat yleensä, niin kuinka usein? Niin, palaa näihin muistoihin. Niin, kyllä, sellaisia herää työllä huutaa. No nyt itse asiassa, kauhutarinoita, mutta siis mä just rupesin miettimään, että missä me ollaan alun perin tavattu. Että se, olisiko joku niinku Bykkan disko tai luola disko siis niinku Lintsillä. Tai joku sitikäytävä, missä kaikki hengas siihen aikaan. En osaa sanoa. Mutta mä en keksin, että mikä sitä tavallaan linkki, niin koska en mä ruvennut yhtäkkiä vaan hengaamaan sitikäytävä. Eikö siis nyt mä muistan. Se oli sun frendi Sande. Joo. Sitä kautta itse asiassa mä tulin tähän kuvioon mukaan. Elikkä Sanden kanssa pussailtiin Bykkan diskossa ja sitten sä tulit sieltä jotenkin taka-alalta ja itse asiassa rupesit seurustelemaan mun hyvän ystävän Anun kanssa. Että vedetään tähän nyt kaikki jutut messiin. Hyvä Tuomas. Todella. Siis mulla, player. Kyllä, plus että mä muistan, että mulla oli todennäköisesti semmoinen vähän yli iso karvapilotti ja sitten tietysti myllyverkkarit. On, joo. Ja sitten me pidettiin jotain hattuiltoja ja sulla oli joku sellainen iso lierihattu päässä. What? Joo. Ei ollut. Mulla oli vaan viileet lippiksi. Okay. Vähän semmoinen häröprofiili nyt tuomassa tässä vaiheessa. Katsotaan myöhemmin vielä, että muuttuuko tämä sun aiemmin kuvaava sitikäytävässä seinien potkiskelu ranemalliin, niin muuttuuko ihan jatkossa. Ei mutta ei jatketa sitä nyt. Hei Paula, tosi kiva, että oot täällä. Sä oot tullut suoraan käytännössä Afrikasta tänne näin. No melkein suoraan, joo. Joo, kulttuurishokki päissään. Mitä sä olit siellä siis ajamassa rallia? Joo, se oli kuukauden tällainen Budapest Bamako-niminen hyväntekeväisyysralli, mitä on itse asiassa nyt 10 vuotta järkätty. Ja ideana siinä on siis periaatteessa ralli nyt on vähän sellainen ehkä harhanjohtavaa tietyllä tavalla, että sitä voisi sanoa, että se oli tällainen niin kuin roadtrippi. Mutta järjestetty, siellä oli okei, rallisarjakin kyllä tosin, mutta siis ei nyt ihan sellaista niin kuin aika-ajo-tyyppistä meininkiä, mutta se on joskus tämä järkkääjä, niin on ajanut Pariisi-Dakaria ja sitten siinä vaiheessa, kun Pariisi-Dakarhan nykyään ajetaan tuolla, onko se Argentiinassa, mutta Etelä-Amerikassa, se on siirretty sinne turvallisuussyistä, niin sitten tämä yksi Afrikka-fani sitten lähti kehittelemään tällaista vaihtoehtoista rallia siihen. Se on mielestäni huikeaa, että siis nimenomaan ammattiautoilija turvallisuus veke Saharasta, niin sitten sinne voi just viedä tuollaisia sun tyyppisiä niin kyllä, pyörimään. Joo, kyllä, että vähän sellainen niin kuin seikkailu yhdistettynä sitten niin kuin tällaiseen yleiseen ehkä hyvän tekeväisyyteen ja fiilistelyyn, niin se on niin kuin se
se oli se sen pääroolisi. Te tosiaan siis Saharan läpi ajoitte. Joo, eli pohjois-etelä-suunnassa, eli siinä nyt mitä siinä tuli, niin kuin tietty eka Euroopassa siirtymävaihe, että sitten Genovasta mentiin lautalla Tangeriin, mistä sitten lähti tämä varsinainen niin kuin Sahara-Afrikka-osuus, eli Afrikan Marokon. Sama heti. Joo, Tanger tulee heti. Siellä oli yhdellä Suomi-tiimillä, oli itse asiassa Afrikan tähti, sitä sitten vähän pelattiin siellä, niin päästiin kaikki fiilistelemaan sitä Tangeri-meininkiä. Joo. Tuli tuosta mieleen tuosta turvallisuussetistä, niin Mansaarilla ajetaan tämmöinen prätkäskaba, joka on siis pyörinyt sillä pitkään, ja se on niinku varmaan sairain video, mikä löytyy YouTubesta. Siis siellä joka vuosi kuolee joku niinku X määrää osallistujista, ja joo, se on niinku niin pimeän näköistä se touhu. Se on joku X kilometriä sen saaren ympäri se rata, ja ne tykittää niinku täyttä sen silleen keskinopeus voittajalla joku 220. Ja eihän siellä mitään turva-aitoja. Sitten jos jotain tapahtuu, niin sitten se oli siinä. Tuossa on mun mielestä vähän niinku äijä. Mutta niinku tämä tähän niinku skabailuun, kiva tämmöinen hyvän tekevä joku no juttu. No joo, niin. Okei, se olihan tuossakin meille siis listattu ne kaikki mahdolliset vaarat. Et suurin vaarahan se on tämä kidnappaus niinku tänä päivänä, kun sillä alueella ihan siis se on sotatoimialue, ja siellä niinku Al-Qaeda ja ISIS toimii ihan niinku aktiivisesti. Sitten esimerkiksi Mauritanian osissa, niin siellä oli niinku meillä armeijan vartijat niinku yöpaikalla niinku messissä. Että tavallaan, että kyllähän sielläkin nyt olisi varmasti saanut itseensä kidnappatuksi. Niin, tai hengiltäkin siis, niin kun, mutta et periaatteessahan nyt varmaan sinne mentiin silleen, että toivottavasti tullaan takaisin. Ei ollut ysimillistä käsilaukussa sitten. Niin. No ei ollut, mutta mikä tämä nyt on, Kalasnikko? Kova. AK-47. Niin siis, no mä en tiedä näistä mitään, kaikki kundit siellä koko ajan puhuu. Fiilisteli. No, niin tuolla, no fiilisteli, ja sitten kun siellä oli niinku niitä, just näillä meidän leirivartioilla oli kaikille, niinku, ne oli jotenkin niinku, no se joo. Se oli vileetä. No mutta te selvisitte kuitenkin, ei ollut mitään sitten sen ihmeempaa. Onko sulla mitään tämmöistä, niin kun, ei tarvi mikään siis tämmöinen vaarakertomus olla, mutta joku siis kun salettiin, tapahtuu kaiken näköistä, no että olette asunut teltoissa ja muuta, niin joku tämmöinen siis hauska erilainen tapahtuma, mille on kiva nauraa. No sitten. Siis koska me oltiin tosiaan vanhojen autojen sarjassa, eli me ei ajettu siinä kilpasarjassa, niin me oltiin tällaisella 81 jeepillä liikenteessä, niin se ihan oikeasti siis se hajosi 20 kertaa, ja siis pahimmillaan, tai siis parhaimmillaan siitä irtos moottorikannakkeilta, eli se moottori rämähti siis sinne, niin kuin, se rämähti siitä irti, me ollaan keskellä siellä aavikkoon yö, ja sitten sitä ruvetaan, sitten se samalla tietenkin rikko myös meidän jarrut ja ton kytkimen. Ja sit eli siis ihan totaalisesti. Ihan totaalisesti, joo, että en tiedä voisiko sen enempää oikeastaan auto niin kuin hajota. Ja kyllä oli siis ihmeellisiä taikureita nämä kundit, että sitten ne oikeasti siellä niin kuin keskellä aavikkoa, että siellä ei ole sähköä, ei mitään, niin yhdeltä toiselta Suomi-tiimiltä löytyi se on tässä liquid metallia, ja sillä sitten ensin se tunkattiin jotenkin ylös se moottori sieltä, ja kaikki niin kuin laitettiin sitten rautalangalla ja teipillä paikoille, ja sen jälkeen vielä 2000 kilsaa ajettiin MacGyver sillä autolla. MacGyver-meno. No se oli kyllä. Liquid metallia, oota mä kaivan mun yölaukusta. Se oli just nimenomaan, siis sen takia mä olin jotenkin niin fiiliksissä, kun se oli just MacGyver, mä käytin nimenomaan ilmaisua siellä, että se oli niin kuin koko ajan joku, niin kuin, joku hajos, kaksi kertaa öljypohja meni rikki, ja öljyt valu sieltä niin kuin ulos, ja sitten taas jollain ihmeellisellä. Parhaimmillaan siis noin niin kuin tuolla ensiapulaukun, siis sideharsolla paikkasi siis meidän öljyä, mikä sen on pohjan tai sen, että ne veti sen niin tiukalle, että tavallaan teki puristussiteen siihen, että sieltä ei valunut öljyt. Autolle voi, no niin. Pieni puristussite. Joo, että sillä tavalla se oli kyllä niin kuin ihan mahtava seikkailu. Joo. Jouduttiin niin pensasta paloon, että sitä mentiin vähän niin kuin pakoon. Ja, että tai se osu siihen just oli lähestymässä meidän leiriä, ja sitten evakuoitiin sieltä keskelyötä, ja piti lähteä sitten hirveässä pöllyssä, kun se oli keskellä siellä niin kuin sellaista savannia. Niin ja hirveässä pöllyssä. Pöllyssä, no joo. Siellä ei kyllä, se oli ehkä sellainen reissu, että siellä ei hirveästi tullut niin kuin tehnyt mieli edes ruveta dokailemaan. Tai että se on jotenkin niin kuin sä oot siinä melkein sellaisessa pienessä survival moodissa koko aika, niin ehkä senkin takia se olisi aina puhdistava. Jäikö tuosta peilinä, just sanoit ennen lähetystä vähän, että vähän jää semmoinen haikea fiilis, että ehkä jotain luontoyhteyttä ja rauhaa ja näin poispäin, niin mitä tavallaan perspektiivierona, minkä tyyppisten ajatusten ääreltä löysit itsesi enemmän verrattuna tähän arjen tykitykitykseen? No siis muistan ihan sanoneen ääneen siellä, siis me juututtiin tällaisen niin kuin
Savannijärven mutapohjaan tai siihen siis rantamutaan. Me oltiin siis koko päivä siinä kiinni ja me siis oikeasti kaivettiin sitä sana, niin kuin metrin saatiin tunkattua autoa eteenpäin. Ja sitten niin kuin, niin jotenkin siis musta tuntui siinä, että kun se oli niin sellaista fyysistä ja se aurinko paahtoi, niin mä oikein niin kuin fiilistelin, että tämä on niin kuin elämää, että nyt mä oon niin kuin elossa. Että se oli jotenkin sellainen, että siellä tuntui, että kun sä olit niiden niin kuin perusasioiden äärellä. Se on vähän sama kuin mä oon kyllä aina dikkaillut siis Lapissa vaeltamista ja se, että sulla on sellainen niin kuin, niin, viikon. Ja nimenomaan siis just toi haltiosasta, kun siellä päästään niin kuin sellaiseen avotunturifiilikseen ja sitten jotenkin, mä en tiedä, nyt mä en ole ollut siellä 4-5 vuoteen, mutta siis aikaisemmin siellä ei ainakaan ollut mitään tukiasemia. Sattumaksi, että mä oon ollut just taas viimeiset 4-5 vuotta. Niin okei, just joo. Siellä. No, mulla oli taas sellainen 10 vuoden niin kuin rupeama sitä ennen. Että nämä jenkit, kun mä asuin siellä, niin vähän sotki sitten. Tai sille, että... No ehkä vähän joo. Mutta että nyt oon kyllä sitten taas ehdottomasti kaivamassa vaelluskenkiä esille, että sinne pitää Trangia. Lähteä tai hiihtää. Niin, mutta että mä... Mulla on siis aika vahva sellainen retkeilypartiotausta, että jotenkin toi luontoon pääseminen on aina sellainen... juttu, että sinne täytyy niinku päästä. No joo, nyt mä vähän eksyin aiheesta, mutta pointtina se, että mitä ajatuksia siellä niinku heräsi, niin tietty siis vaan se, että se on niin ihana olla ilman näitä sähköisiä viestimiä ja jollain tavalla, että sun ei tarvitse koko ajan jotain päivittää ja se, että kun sielläkin niinku oli viikkoa niin, että ei ollut siis edes puhelinyhteyttä ja sitten, että sä oot jollain tavalla niin silleen kliininä siellä, että sulle ei tuu sitä, on se sitten just ihan mailisaastetta ja sellaista, että se koko niin. Aika sut pitää olla niinku tavoitettavissa. Että. Se on itsellä siis just niin, kun käy paljon tuolla Lapissa vaeltamassa, niin siis totta kai siinä on ihan huikeita kaikkia siis juttuja, mitä vaan kuvitella saattaa, mutta se on kyllä jännää, että siinä on niinku oikeasti yksi tärkeämpi ja makeampi on nimenomaan se, että varsinkin just tuolla Haltiholleen Kilpisjärvelle ja näin, niin kun siellä ei ole edes kännykkäverkkoa siellä tunturissa, kun sä oot niin mestoilla. Se jäi mulla, että siellä ei ole vieläkään. Joo, ei. Joo, niin se on nimenomaan siis vatsas perhoset oikein pelvahtaa, kun sä voit laittaa se puhelimen kiinni silleen bye bye, että 10 päivän päästä nähdään. Niin se on siis niin terapeuttista. Mitä Jake sulta tosta joku pointti, kun tämmönen selkeästi siis nimenomaan puhuttiin tuossa digital detoxissa monet, mutta siis ehkä on vähän tämmönen nouseva trendi, että nimenomaan ei ole tipato tammikuun, vaan pannaankin kaikki sähköiset härpäkkeet kiinni esim. Kuukaudeksi. Tämmöistä on siis selkeästi ilmassa ja tulossa ja monet niin kuin enemmän ehkä fiilistelee tämmöisiä, että on jo ehkä tullut niin lähelle jo, tiedätkö, se informaatiotykitys, niin miten sä näet tulevaisuudessa, että toi jotenkin sille yhdistetään nätisti, että se ei nimenomaan? Mun mielestä tämä on taas, että aina kun tulee joku uusi teknologia, joku uusi asia, niin se kestää jonkun aikaa, että ihmiset pääsee kiinni, että miten sitä nyt oikeasti kannattaisi käyttää. Et nyt on tullut vaan se, että ihmiset tosi responsiivisesti ja impulsiivisesti reagoi vaan siihen, että nyt mun on mahdollista katsoa kaikki maailman kissavideot ja dadadadaa, ja sitten mun pitää päivittää tonne ja tonne. Ja ihminen ei tavallaan mieti sitä, että okei, mitäs mun kannattaisi tislata tästä, että mitä mun kannattaa ottaa sisään, minkä verran ja mitä laittaa ulos, että tavallaan se mun mielestä kuuluu asiaan, että nyt on niinku tapahtunut se, että tuli paljon juttuja saataville. Kuukausi. Niin, ja sitten tavallaan ihmiset nyt näkee, että hei, että tämä malli nyt ei ehkä palvele mua, että mä kulutan kaiken. Se varmaan luontaisesti tulee sellainen siis seula, että sitten sä teet sitä jotenkin, se saturaatiopiste on tullut vastaan. Mutta enemmän mun mielestä siis varmasti jokaisella, joka sitten saa aikaan asioita, niin tässä ajassa tärkeää, että pystyy tavallaan itse määrittämään sen, että okei, mä luon filtereitä, jotta mä voin tavallaan itse päättää, mihin mä laitan aikaa, mitä juttuja mä edistän, eikä niin, että se tulee niinku ulkoa päin, koska se on tosi helppoa tällä hetkellä. Että jos ei ole riittävän tiukat filterit, niin kaikkeahan tulee, dataa tulee sisään niin, niin monesta suunnasta, että siitä tulee niin tuttua overheadia aika helposti tosi paljon, mutta mielenkiintoisia aikoja. Aikoja eletään ja varmasti se niin kuin arvo siihen ihan oikeaan elämään tavallaan kasvaa. Että nämä on myös hauskoja, jos katsoo jotain Facebook-meemejä ja muuta, niin just se joku, että kuva luonnosta ja there is no wifi, but I bet that you get the better connection tyyppistä juttua. Että toi tavallaan ehkä ylikorostuukin nyt sitten, että miten kova juttu se on, että sä menet luontoon suhteessa tähän nykymeininkiin. Mutta. Se on kyllä makeata, että meillä suomalaisia se on jotenkin, jos ei ihan niin kuin päivätietoisuudessa, niin tuonne alitajuntaan koodattu, että jokainen varmaan kyllä enemmän tai vähemmän tietää se, että sitten jos oikeasti meinaa niin kuin leikkaa kiinni tai duunistressit vähän puskee hyökuaallolla, niin oikeasti kun kömpii vähän aikaa tuonne mettään istuskelee, niin siellä kyllä nopeasti unohtuu sitten, että noin hektiset hässäkät. Hei Paula, sä oot sanonut, että
Apua, mitä sä kaivat esille. No niin. Sain pienen pelon luotua tähän alkuun heti. Että. Sä taisit olla hirveäsi juuri se 17, niin sä sanoit, että... Apua. Ei vaiskaan. Unelmat on tehty toteutettaviksi. Se on hieno lause. Haluatko vähän tosta kertoa ja jopa ehkä sitten aasinsillalla, niin jos käydään nopeasti tota sun Amerikan seikkailua ja mitä sieltä jäi käteen, niin läpi. No ehkä varmaan just se, että mä uskoisin, että kaikki ihmiset nyt unelmoi ja fiilistelee ja haaveilee ja miettii, että haluaisin tehdä sitä tätä tuota. Tekee jonkunlaisia niin kuin to-do-listojakin varmaan niistä. Mutta tota, onko to-do-listat, onko se vähän sama kuin aarrekartta, tiedätkö tämmöistä termiä? No joo, mutta sitten, oota, mikä se nyt on se toinen lista? Miksi on siis unelmallista. Bucket listi. Niin, joo, niin. Mutta mulla oli tähän justensa niin kuin se, että kun jengi sanoi, että niillä on bucket lista ja sitten mä kutsun sitä samaista to-do-listaksi. Eli okay. Koska siis bucket listi voi olla periaatteessa vaan sellainen, että sä niin kuin nimenomaan haaveilet, että näitä mä haluaisin tehdä. Mutta sitten se ero on siinä, että mulle se on nimenomaan to-do-lista, okay. Eli siis, että mä haluankin tehdä niistä vaan sellaisen asian, että okei, että sitten mä laitan ne johonkin järjestykseen, että missä järjestyksessä niitä nyt rupeaa niin kuin sitten tekemään. Niin. Mutta että nimenomaan ne pitää olla sellaisia, että ne saa vedettyä siitä listasta niin kuin yli. Mitä sulla on siellä listalla tällä hetkellä niin päällimmäisenä? Päällimmäisenä opiskele lääkäriksi, opiskele eläinlääkäriksi. No joo, mutta siis ne nyt liittyy ehkä tähän ammatilliseen juttuun. No sitten siellä on kaikki nämä kohteet, eli Antarktis on yksi kohde, Grönlanti. Mä dikkailen siis tuollaisista niin kuin kylmistä kohteista. Joo. Tai toisaalta, okei, nyt mun on pakko sanoa, että nyt tämän Afrikan jälkeen, mä oon tällaisessa Afrikka-pöhinöissä selkeästi, niin tota... Jotenkin toi aavikko, että mä oon aina dikkaillut, mä oon siis jenkkien halki ajanut varmaan 10 kertaa ja siis niin kuin, että okei, mulla on sellainen tietynlainen jenkki, klassinen Route 66, niin kuin joku kärpänen tai joku sielunmaisema, mikä on niin kuin ollut aina mulle sellainen, mäkin mikä puhuttelee. Mäkin oon ajanut Route 66 niin avoautolla, aikajänskä oli. Mahtavaa. Mut jollain tavalla se niin kuin amerikaana maisema on aina puhutellut, mutta... aavikot, nyt toi Sahara, että nyt pitäisi jollain kamelilla päästä sitten niin kuin Saharaankin seikkailemaan, mutta siellä on tosi reissuja, sitten siellä on ihan jotain, pitäisi viritellä vihdoinkin nyt Pimiö ja Musastudio mulle työhuoneelle ja tällaisia. Homma riittää. Kyllä niitä riittää, joo, ja sitten sinne aina tulee, että se on mun mielestä noissa to-do-listoissa tai unelmalistoissa se, että kyllä sinne sitten koko ajan pikkuhiljaa niin kuin kertyy uusia asioita, kun niin kuin edellisiä saa vedettyä yli. Niin. Onko sulla jotain aktiivista toimintaa? Miten Paula unelmoi? Onko sulla joku tavallaan tila tai joku, mikä on enemmän varattu semmoiselle luovalle seiniin tuijottelulle vai tuleeko se ihan arjen osa? Kyllä se tulee niin kuin arjen, mutta ehkä mulla on joku sellainen, mulla on tämä roadtrippaus niin joku sellainen, niin on se roadtrippaus sitä, että mä roadtrippaan kotota duuniin. Mä ajan aika paljon autolla, vaikka se nyt välttämättä ei ole ekologisesti hyvä asia, mutta se nyt on toinen keskustelun aihe, mutta et siinä ehkä pääsee sellaiseen tietynlaiseen niin kuin tilaan, koska sul just ei toivottavasti ainakaan ole, mulla ei ole mitään handsfreeta ja siis en niin kuin, mä en oikeastaan dikkaa siis puhua puhelimessa tai niin kuin hoidella asioita, kun mä oon et ehkä se on mulle sellainen niin kuin joku meditatiivinen tila, mä mieluummin kuuntelen musiikkia ja tykkään ajaa autoa tai ihana siis ajaa landelle esimerkiksi, että siinä on 100 kilsan siirtymä, että se on niin kuin saan pikkunen jo reissu. Mä oon tosi ylpeä itsestäni, mä oon siis ollut aina semmoinen järjetön hätäilijä ja kiristelijä, just kun on pitänyt olla mukaan askeleen edellä, niin plus kuitenkin mökille niin kun tykännyt mennä rauhoittumaan, niin se oli aikamoinen paradoksi, että sitten koko, sit mulla taas niin kun lähemmäs 300 kilsaa se matka. Joo. Niin, olen oppinut nyt niin kuin ynneämään sen matkan siihen mökkiaikaan, eli heti kun nimenomaan kun sanoit, että hyppää sinne autoon, niin sä oot jo tavallaan, että siitä kaikki fiilistely irti ja itse dikkaan kanssa, mutta ei niin kovin monta vuotta, sitten varmaan 2-3 vuotta sitten vielä, niin se oli nimenomaan se matkakin oli vielä sitä niin kuin, äkki sinne mökille ja sitten silleen niin kuin aivan järjetöntä siis semmoista, kun yhtäkkiä niin kuin pysähdyin, niin kuin, että mitä mä teen, että eikö tämä niin kuin voisi olla ehkä kiva juttu, se toi aika paljon lisää siihen. Kyllä ja sitten se mun mielestä just roadtrippauksen on se makea, koska tietyllä tavalla se matkahan on se niin kuin juttu ja ne niin, siirtymät. Ei se määränpää, niin. Joo, ja sitten tavallaan parhaimmillaan se on sitä, että sulla ei ole niin kuin määränpäätä, vaan sä lähet X ajaksi, vaikka kuukaudeksi ajelee jenkkeihin, ja sä tiedät, että ne on ne parametrit, että sulla on se auto ja sulla on ehkä sitten se lentolippu niin kuin takaisinpäin, mutta kaikki se niin kuin reitti, mitä siellä sitten muodostuu, niin se on se...
Sä oot sanonut myös jossain, muistan, että nimenomaan ehkä just parhaat seikkailut voi olla, että ihan näillä sanoin, mutta niin kuin ajatuksella kenties, niin tuleekin just sillä lailla, että sitä ei lähde liikaa ehkä suunnittelemaan tai tiedätkö, fiilistelee, koska sitten se voi jopa jäädä tekemättä, kun sieltä rupeakin tulee sitä detskutasoa, ai niin, mites toi ja toi. No mutta se liittyy just tuohon roadtrippaukseen, että mun mielestä parhaat roadtripit, mitä on just Jenkeissäkin tehnyt, on ollut sellaisia, että ei ole liian päivää ohjelmaa siis niin kuin vetänyt sellaista timetablea siihen, koska siis tietyllä tavalla siitä tulee jo se stressi ja suorittaminen. Niin, eli silloin sun on sellainen, että mun on pakko, nyt on pakko ehtiä tonne ja siis niin kuin, se ei anna mitään joustovaraa siihen, että sitten kun joku juttu rupeisikin niinku kiehtoa ja kiinnostaa, niin. Ja sitten siinä on tietty makea mun mielestä niinku löytämiseen. Se on just sitä vaan sellaista niinku aarteen etsintä, fiilistelyä, että mulla on monta paikkaa ollut sellaisia, että on vaan ajellut ja sitten, no esimerkiksi tulee mieleen mä oon joskus teininä, siis 95 kai se leffa on tehty Bridges of Madison County, eli Suomen Siljaiset sillat. Joo, kyllä. Ja silloin se puhutteli mua niinku tosi paljon ja siis jotenkin rakastuin siihen leffaan ja se estetiikkaa, tarinaa ja kaikki mitä siinä oli, mutta sitten en sitä sen koomin niin kuin ajatellut, että se jäi jotenkin sellaiseksi niin kuin alitajuntaiseksi niin kuin asiaksi, mikä oli kerännyt ehkä johonkin listaan tai johonkin sellaisen tunnelmapankkiin. Ja sitten olin yhden roadtripillä ja osuttiin niin kuin Iovaan, Madisonin piirikuntaan, ja sitten vaan tuli sellainen, että jotenkin niin kuin kellot rupesi soimaan taas, että hetkinen, mitä täällä on tapahtunut. Niin ei, että just tämä, että mitä täällä on tapahtunut, ja sitten niin kuin, okei, se leffa oli kuvattu täällä, ja sitten etittiin käsiin tämä pieni, siis niin kuin Wintersetin, no kyllä se sitten, että no, niin. No niin. Google, tänäpäin se oli helppo löytää. Niin joo, ja löydettiin sinne, ja sitten sehän on vielä ihan autenttisesti, tai se on, en yhtään ihmettele, miksi se leffa on silloin kuvattu siellä, koska se on niin kuin se koko mesta on kuin 50-luvulle pysähtynyt, että sitä on hirveästi varmaan tarvinnut lavastaa. Ja sitten siitä tietty, niin kuin taas duunillisesti siitä inspiroitu mun yksi mallisto, josta sitten lähdin tekemään niin kuin ihan saman nimistä, ja palasin sinne vielä uudestaan kuvaamaan sitten se mun malliston fiiliskuvat ja fiilisleffan. Että tälleen mun mielestä se on sellaista niin kuin parasta niin kuin seikkailua, että sitä vaan jollain tavalla tarttuu siihen hetkeen ja menee ja sitten jostain yhdestä asiasta taas kumpuaa. Ja se, minkä koen, että on sit ihaninta omassa duunissa, että sitä voi yhdistää tolla tavalla, että se on ehkä se antoisin puoli. No niinpä, ja just miettiikin, että miten tätä saiskin juuri, siis tuota elämäntapaa ja niin kun ei niin suorittavaa, vaan fiilistelevää, niin sitten ehkä jopa siihen arkeen, koska siis se selkeästi kyllä tuo pelkästään hyviä juttuja. Tuossa on mun mielestä niin kuin tiivistyksenä ehkä se, että niin kuin semmoisella irtipäästämisellä on linkki luovuuteen, koska sitten on mahdollisuutta, että se tila voi täyttyä jollain, mistä sä et pyri tavallaan pitämään kiinni ja kontrolloimaan, mutta toi menee varmasti persoonaan hirveästi, että monellahan se on, että jos minä lähden matkalle, niin mulla pitää olla tämä ja tämä juttu tiedossa ja näin poispäin, mikä on usein just rajoittava tekijä, että toi tavallaan klassinen, että pisteet voi yhdistää vasta jälkeenpäin, mutta monelle se niin kuin mielen ominaisuus on, että mun pitää tietää etukäteen se koko polku, vai sitten se, että lähtee sinne, tuolla on tommonen polku. En mä edes tiennyt tommosen niin kuin olemassaolosta, että 180 degrees south-leffasta semmoinen yksi guote, mikä mulla on usein tuolla, että parhaat tripit vastaa kysymyksiin, joita sä et reissun alussa voinut edes niinku kuvitella kysyväs. No, kyllä. Että niinku, tavallaan elämänlaatu syntyy niistä kysymyksistä, mitä me toistuvasti kysytään, ja se, että kuinka kysyn parempia kysymyksiä on mun mielestä. Mulla menee vaan täällä kylmiä väreitä. Joo. Popcornit puuttuu. Hyvä. Mitä noin niinku luovuuden suhteen, mikä on varmasti iso teema sun elämässä, niin mitä muita tavallaan teemoja sä heittäydyt, lähdet matkalle, maisema vaihtuu, altistat selvästi tavallaan itses ideoille, tunnelmille, ihmisille. Onko jotain muuta tavallaan, miten sä ite teet luovuutta? Tämä teen luovuutta. Se oli tämmöinen niinku verbi. Otetaan siihen hyvin konkreettinen. Joo, mä oikein mietin, mä oon kuullut tollasta itse asiassa ikinä, että miten sä teet luovuutta? Vai onko luovuus sellainen, että se jotenkin on jossain olemassa ja sitten se vaan jollain tavalla ruokitaan sille, niin, että miten mä teen tilaa. No mun mielestä siis se
No periaatteessa liittyy noihin samoihin, mitä nyt niin kuin just äsken sanoin ja mitä säkin tuossa nyt niin kuin summasit, mutta et kyllä se, niin kuin, se vaatii sen tietyn niin kuin tilan, että ei tee sitä operatiivista, koska siis tietenkin kun sä oot yrittäjänä, niin sulla on ihan fyysisesti sitä sellaista vaan niin kuin operatiivista shaisee, mitä sun on pakko niin kuin tykittää. Siitä ei pääse niin kuin yli, mutta sitten taas se toisaalta vaatii sen, että asioita saa niin kuin aikaiseksi, eli sittenhän se olisi vaan se elämä sellaista luovaa fiilistelyä, että sitten taas toisaalta mä uskon, että luovuus tai se, että sä pystyt sit myös elämään siitä luovuudesta, niin vaatii myös sen puolen, että sä, eli tavallaan se vähän liittyy tuohon samaan, että sun täytyy myös osata ehkä kaupallistaa se luovuus tai jollain tavalla valjastaa se luovuus sitten siinä duunissa sun käyttöön, koska muutenhan, niin, muuten sitten ehkä tekisi jotain muuta ammatikseen, että sinänsä se on sellainen vähän yhtälö niistä kahdesta. Mikä se kysymys nyt edes uskoksi oli? Uskoksi, että tuollaisessa operatiivisessa toiminnassa, että siinäkin pystyisi pääsee semmoiseen sitten kuitenkin, tiedätkö, irtipäästämismoodiin, vähän niin kuin tämä sanotaan, että ennen valaistumista kannat puita ja hakkaat puita ja kannat vettä, ja kun olet valaistunut, hakkaat puita ja kannat vettä, tyyppisesti. Niin, no siis varmasti se on sellainen, että tietyllä tavalla, jos se on osa sitä kokonaisuutta, mistä sä niin kuin nautit, ja sulla on siis, että mun mielestä niin kuin ehkä se suurin tila, missä siinä luovuuteen, tai mikä olisi ihanteellisin tila, olisi se, että se on sun niin kuin elämäntapa, että sä nautit, että sä oot niin kuin tehnyt sen, jos mä itse kutsun, uskoisin, että mä oon jollain tavalla ehkä päässyt lähelle ainakin sitä, että se on mulle sellainen niin kuin leikkikenttä, jossa sitten niin kuin välillä hoidetaan niitä niin kuin käytännön asioita, mutta kun ne kaikki palvelee niin kuin sitä isompaa missiota tai isompaa leikkikentän ylläpitoa, niin se on niin kuin merkityksellistä myös niin kuin se, että se ei sitten kuitenkaan ole sellaista, vaikka se nyt välillä on hampaa tirvasta tai sellaista, että tämä on nyt pakko hoitaa pois alta, mutta että se on sellainen niin kuin balanssi sitten, ylläpitävä voima sille myös, mua sille kokonaisuudelle. Kiinnostaa, että missä vaiheessa tai onko sun elämässä ollut joku semmoinen tavallaan vaihe tai katalyytti, mikä on saanut sut niinku enemmän, että nyt mä jätän tämän kaiken, mitä mä en halua tehdä ja nyt lähden tekemään omaa polkuani, vai onko se tullut vaan vaiheittain? Se on tullut vähän kyllä ehkä silleen salakavalasti, että yksi asia on johtanut niin kuin toiseen. Ja sitten mullahan on toisaalta sitten tämän kaiken, että olen onnellinen ja teen asioita, mistä nautin, ja olen aika siinä etuoikeutetussa asemassa, että pystyn siis niin kuin sanomaan, että se on elämäntapa ja nautin siitä kokonaisuudesta, minkä on niin kuin pystynyt ehkä rakentamaan, mutta sitten toisaalta mulla on koko ajan sellainen, että okei, koska mä rupean nyt sitten tekemään näitä oikeita töitä, että on niin kuin, ja se liittyy tähän, niin kuin mä sanoin, että mun bucket listissä tai mun sanoilla to-do-listassa, niin on, että opiskelen lääkäriksi, että se on niin kuin sellainen, vähän sellainen vastavoima sitten sille, että nyt pitää ryhdistäytyä ja sitten jotenkin niin kuin ruveta tekemään jotain oikeaa. Toi on mielestäni hämmentävää, että kuitenkin sun suusta tulee tuommoinen, että täytyy ryhdistäytyä. Että joku olisi voinut siis hätäinen ja harhainen niin kuvitella tuolla matkan varrella, että saisit kenties jo ryhdistäytynyt niin ajat sitten. Niin, mutta kun sä tiedät, niin, mutta ehkä se liittyy just siihen, että kun siitä nauttii ja tietyllä tavalla se on sellaista kuitenkin. Mutta siis onko se tämä yhteiskunta kenties, joka tässä onkin väärässä, että sä et saisi tavallaan nauttia siitä työn tekemisestä. Niin, koska siis miksi se olisi niin kuin joko tai? Mua yhteiskunta ei kyllä, ja mulla ei ollut sellaisia velvoitteita, että kellekään muulla pitäisi näyttää. Että kyllä se on enemmän sellainen sisäinen ääni, mikä sä sanoo, että siis tee jotain hyödyllistä muillekin kuin itsellesi. Se kuitenkin matkan varrella muuttuu, että niin kuin jatkokysymyksenä, että mikä esimerkiksi lääkärijutussa just tällä hetkellä kiinnostaa, koska se on selvästi joku pala sinusta tutkittavana. Joo, se on ollut ensimmäisenä itse asiassa mulla siis silloin, kun mun äiti on psykoanalyytikko ja niin kuin hoitoalalla sillä tavalla niin kuin tehnyt uransa, ja se oli mulle ensimmäinen ennen kuin mä lähdin haihattelemaan, niin se oli mulle sellainen, että ilman muuta mä lähden siis yliopistolle, opiskelen siellä ja se on niin kuin se ura, tehdään siellä sitten jotenkin niin kuin lääkissä. Kiinnosti, niin. Ja muistan silloin hankkineen lukion jälkeen siis niin kuin lääkiksen pääsykoekirjat, ja sitten ne jäi vähän niin kuin kesken, että ehkä se on sellainen niin kuin asia, joka on vielä niin kuin siellä sä oot vähän tällä haihattelun polulla nyt, no niin, eksynyt sinne. Nyt täytyy taas tulla numeroiden ja faktojen pariin.
Kyllä, te ette usko, mihin mä oon tästä menossa. Mä oon menossa iltalukioon ilmoittautumaan pitkän matikan kurssille. Oi. What? Kyllä. Hatun nosto. Toi lähtee päästä kyllä. Joo. Vähän integroimaan sinne. Oi että. Mahtavaa. Miltä Paulan päivän ensimmäinen tunti näyttää tällä hetkellä? Päivän ensimmäinen? Ei tämän päivän, vaan ylipäätänsä. Joku esimerkki, mikä voisi olla tyypillinen? Onko sulla jotain rutiineita? No varmaan se rutiini, mun täytyy saada kahvia aamusta, se on niin sellainen perusliikkeelle laittava voima. Sitten aika kaoottisesti, kun mulla on, kun tässä nyt muotialalla operoin, niin mietitään, että tai niin kuin kysytään sitä, että jotenkin, että mietiks mä, että mitä mä laitan päälle, niin ehkä se pitää aina mainita, että en, että se on vähän sellainen, että jotain tempasee sieltä äkkiä. Aamut on vähän liian ehkä kiireisiä, että sitä aina vaan yrittää silleen, että söisi aamiaista ja jotenkin niin kuin lukisi Hesarin rauhassa ja se ei näköjään vaan onnistu multa. Että kyllä ne on aina silleen, että vähän liian myöhään herää ja vähän jo myöhässä ja sitten juoksee vaan ulos ja hurauttaa töihin. Se on ehkä varmaan sellainen... Jos sä saisit sellainen... tämmöisen mystisen ekstra tunnin kahden siihen, niin mitä siellä Paulan utopisesta täydellisessä... No varmaan mä torkuttelisin ensin vähän, mä rakastan sitä heräämistä, että voi vaan silleen hitaasti niin kuin, ja voisi vähän ekstra minuutteja nukkua ja kaikki tapahtuisi vähän hidastetulla temmolla. Ja kyllä jotenkin siihen liittyy joku ehkä sellainen sieltä lapsuuden kodista, että luetaan Hesaria, syödään aamiainen, niin kyllä se jotenkin sellainen olisi sellainen niin kuin normaalin ihmisen aamu. Kyllä, no, mutta ne on sitten ihania just joskus sunnuntai-aamuna tai joskus kun on sitten aikaa, niin kyllä, se on luksuri. Kyllä, saa ottaa sitä sitten takaisin, joo. Hei, tiedämme sinut myös kovana elokuvan ystävänä sekä ennen kaikkea elokuvaajana. Mun mielestä ihan siis todella eeppistä maalailua tuolla nettisivuilla. Sä oot kirjoittanut, että my world is for the ones whom love moonlit fields, pirates, dark forests, crummy motels, champion states of drunkenness, fragile butterflies, passionate relationship, cowboys and guardian angels. Toi on mun mielestä ihan huikea tuommoista runoutta maalailua. Niin haluatko sä tota vähän avata ja sitten no. elokuvan maailmaa? No tohon on varmaan siis, kun on pitänyt kirjoittaa jotain virallista pressitekstiä, niin sitten on niin kuin halunnut fiilistellä sitä, että mikä se oma maailma on. Ja tuossa tekstissä nyt varmaan vähän yhdistyy se, että minkälainen on ikään kuin meidän kohdeyleisö tai ne Ivana Helsinki-tytöt tai ne, se maailma, missä itse mieluiten niin kuin operoisi ja minkälaisia asioita. Et siihen niin kuin oikeastaan yhdistyy... niin kuin niin rakkautta roadtrippeihin, kun sitten siellä on vähän niin kuin nämä suojelusenkelit, mikä löytyy tietty täältä kanssa mun kädestä, ja se on yksi asia, mihin elämässä nojaan myös, ja kaiken maailman näitä arvoja. Niin joo, siinä se on niin kuin silleen tiivistettynä se fiilismaailma. Ja ehkä elokuvan maailmoista taas sitten se, että tosiaan mulla oli niin kuin pitkään se haavi. Itse asiassa sen te kysytte aikaisemmin, mutta se jäi nyt käsittelemättä se jenkkivuodet. Mutta se nyt liittyy tähän näin. Eli elokuvaa enemmänkin sellaisena niin kuin maailmojen luomisena ja just ehkä tällaisena visuaalisena runoutena ja tietynlaisena niin kuin vahvojen tunnetilojen synnyttäjänä oli aina niin kuin itseä kiinnostanut. Ja just esimerkiksi niin kuin tuli yhtenä vähän salakavallana välineenä tuohon siis omaan, että mä rupesin kuvaamaan noihin omiin mallistoihin sellaisia pikkutunnelmapätkiä, vähän kuin musavideoita, mutta siis niin kuin fashion filkka-tyyppisiä mood-pätkiä. Ja sitten, huomasit, että tämähän on aika kivaa. Joo, sitten kiinnostuin siitä elämän kuvan tuomasta mahdollisuudesta, niin, että kun sä pystyt siihen laittamaan niin kuin musaa, tarinaa, visuaalista ja sitten... Tietty, kun mä kuvasin vanhalla kaita filmikameralla, niin sitten kiinnostuin siitä seuraavasta formaatista 16-millisestä ja halusin oppia sitten oikeasti kunnolla niin kuin kuvaamaan ja tietää, että miten se filmi niin kuin, ja 35-millinen ja näin, niin operoin, niin joo. Onko sillä... ikävää filmin maailmaa? Se rupeaa olemaan vähän jo tuommoinen. Niin ei, mulla on ikävä, kun mä käytän sitä vieläkin. Mulla on ihan hillitön varasto. Mä oon ostanut siis, mulla on varmasti... 400 fiittistä siis, niin kun, jos riittääkään, niin mulla on jääkaapissa siis jättikokoinen varastofilmi. Mä oon ajatellut, että jos se, ja okei, mulla on vielä sitä aikaa, että jos se rupeisi häviämään, niin mä hamstraisin kyllä. Mulla on hyvät connectionit Kodakilla losissa. Aivan niin mahtavaa. Niin joo, eli kuvaan vielä itse asiassa aika paljon. Just viime viikolla kuvasin taas 16 mm, ja nimenomaan 16 mm, se on mun lempiformaatti. Ja senhän voisi hätätapauksessa sitten levittää. Se voi, joo, ja sen voi, kyllä joo, mutta joo, ja sitten tietenkin niin kuin
joo, voi muuttaa kolme femmaksi, jos tarvii, mutta siinä on jollain tavalla se rouheisuus ja rakeisuus ja pehmeys ja tietty se vintage-lukki, niin mikä taas sopii siihen omaan estetiikkaan. Luuleeko sä, että tuossa tulee niinku vielä jonain päivänä tämmöinen vinyylimallinen fiilistely? Siis jengi... itse asiassa mä ennustan, että se on jo alkanut, eli se, että kun nyt niin, se on niin äkkiä tapahtunut siis toi filmin vaihtuminen niinku digitaaliseen maailmaan, niin siellä on tullut jo tällainen siis niinku vastaliike, että jengihän nyt just kahmii noita 16-millisiä kamia. Ja nimenomaan 16-millinen. Esimerkiksi niin kun nyt on kuvattu muutamia uusia mainoksia siis 16-millisellä, mikä on mun mielestä niin kun makea indikaatti siitä, että jollain tavalla se tulee sellaisena. Se ei koskaan tule tietenkään siis enää samanlaisena niin kuin ikään kuin ainoana vaihtoehtona. Kyllä. Ja siis tietenkin digitaalinen säilyttää sen oman tuollaisessa kaupallisessa tuotannoissa, mutta nimenomaan toisena pienenä ehkä lisätvistinä visuaalisena niin kuin herkkupalana, niin se tulee varmasti jäämään. Mistä tätä inspiraatio tarinan kerrontaan, tunteisiin, lueksä paljon, katsoksä itse leffoja tai dokkareita, mistä ammentaa? En mistään noista. Mä pitkään siis niin kuin, varmaan voisi lukea enemmän ja voisi tehdä kaikkea, mutta siis mun pitää tehdä itse asioita. Et mulla se on niin kuin, se liittyy ehdottomasti siihen, että mä haaveilen jotenkin, että mä oon niin kuin tosi huono lukea kirjojakin, koska mä huomaan sen, että mä luen jonkun yhden pienen siis niin kuin pätkän ja sitten mä saatan tunniksi. Pilvilinnoissa. Niin kuin lähtee rakentelemaan jotain ihan omia niin kuin fiiliksiä. Ja sitten taas vastaavasti, jos mä näen tosi hyvän kyllähän mä tietenkin siis katson leffoja, mutta mä en ole siis esimerkiksi sellainen niin kuin tyypillinen elokuva-alan ihminen, suurkuluttaja, että mä kävisin niin kuin katsomassa kaikki. Ja sitten, että just esimerkiksi siellä, kun oli leffa koulussa, niin kaikkihan tietää kaiken. Kaikki tietää, siis osaa niin kuin name dropata ja siis käyttää niin kuin referensseinä kaikkia leffoja. No, siis kaikki Scorsese leffat sitten kaikki. Niin, ja siis mä en tiennyt siis mitään, enkä tiedä yhtään mistään. Että sitten kun se on ollut enemmän sitä, että... että on niinku pitänyt lähteä tekemään asioita tai haaveilla asioista ja sitten toteuttaa niitä asioita. Et kyllä ne lähtee siitä, niistä. Toihan on siis varmaan tietynlainen tai vahvuus myöskin, että sitten nimenomaan, että kun se 99% alalla nimenomaan niin fanaattisesti kaiken tietää ja näin, niin sitten sä lähdet tekemään sitä aivan niin kuin päinvastaisesta kulmasta tietyllä tavalla, että se tulee niin fiiliksestä ehkä tai sydämestä. No ehkä toi oli itse asiassa se, niin kuin mistä mä sain kyllä tosi hyvää palautetta just siellä leffakoulussa, että ne näytti niin omituiselta tai niin kuin erilaiselta tai että siinä niin kuin jollain tavalla... Ei ole niin kuin kahlittua se. Joo, ja sitten ehkä, että ei käyttänyt liikaa niitä referenssejä. Siitä tietyllä tavalla referenssikirjastohan on myös jollain tavalla niin kuin kontrolloitua, että sä tiedät ne tietyt elokuvat, mistä niin kuin käytetään jotain tiettyjä niin kuin juttuja. Ja sä elokuva-alan ihmiset kyllä myös tunnistaa heti, että okei, toi on nyt otettu Kauriin metsästäjästä toi kohtaus. Joo. Tai toi, niin kuin, ja tietenkin okei, niitä voi siis käyttää referensseinä, on se ihan visuaalista maailmaa tai ihan jotain tarinallisia. Niin kuin, tai, et tietyllä tavalla ne kaikki palikathan on jo vähän niin kuin keksitty, että pyörä on keksitty, että sitten niitä vaan yhdistellään uudella tavalla. Kyllä. Mitä ihan konkreettisesti, jos sä mietit, että nyt lähtee haaveilua ja muuta tapahtumaan. Mä haluan itse vaan miettiä, että voinko mä mallintaa esimerkiksi jotain palasia siitä, niin lähdetkö sä draftaamaan jotain, piirräksää, miten se tavallaan lähtee tulemaan ulos se sun haaveilu ja unelmointi? Joo, siis se tapahtuu tosi pitkään ensin ihan pään sisällä, eli se on niin kuin se, monethan tekee ihan luonnoksia ja tietyllä tavalla sen käden kautta hakee sitä. Ja sitten mä teen listoja, eli mä oon siis ihan fanaattinen lista-ihminen. Ranskalaisia viiruja. Ranskalaisia, kyllä. Ja sitten se on mulle enemmän sellainen memo sitten, että mä työstän sitä tosi pitkälle ensin päässä, jonka jälkeen mä laitan sieltä niinku niitä... Aikasanoja. Niin, jotka sitten tietyllä tavalla paketoi se ja toimii muistilistana sitten siihen. Okei, sitten siitä tietyllä tavalla... Jos se nyt on ihan konkreettista vaikka malliston suunnittelu, niin kyllähän siihen liittyy sitten kanssa niinku skissaamista ja materiaalien hakemista ja niinku tämän tyyppistä. Mutta se on jo oikeastaan... Mitä tarkoittaa skissaaminen? No, skissien piirtämistä. Siis vaatemaa... No nämä on nämä sivistyssanat ollut aina mulle vähän. Piirretään niitä niinku linjoja ja haetaan jotain, jos printtejä vaikka tehdään, niin on siis tällaisia... Käyt piirtämishommaa. Mutta en ole sellainen suunnittelija, että mä...
niin kuin piirtäisin ja sitten mä levittäisin ne pöydälle ja sitten mä niin kuin valitsisin sieltä, että okei, tämä on. Että mä aika pitkälle oon tehnyt sen jo pään sisällä sen. Voitko opettaa mua tuossa tai kertoa jonkun vinkin, koska itsellä justiin noita siis nimenomaan samanlainen ranskalainen viiruihminen ja kun välillä tietsen on niin sikana niitä kaikki. Niin, listan listaa. Niin. Ja kuinka priorisoida, onko sulla joku siis metodi tohon noin, että tässä on tämä niinku A-lista, että tämä on nyt ihan tärkeä, niin että miten sä lähdet sitä sitten? Heti innostuiko tämä vähän näin? Missä mun listat on? No siis, mullahan on siis oikeasti niin kuin kymmeniä eri listoja, eli siis mulla on kalenteri, se on ihan katastrofi, jos mun kalenteri häviää, siis mulla on vielä vanhanaikainen kalenteri sen takia, että tollasia niin kuin, mä tarvin konkreettisia asioita, että on niin kuin asioita, mitkä kirjoitetaan, ne on kirjoitettuja listoja, ei siis niin kuin mistään digitaalisia listoja. Koska se on itsellä just ollut vähän haaste. No mulla on hätävaralista siis, että jos mulla ei nyt satu olemaan niin kuin kynä ja paperi jostain syystä, mitä mulla kyllä on aina, kun mulla on kuitenkin mun muistikirja messissä, niin sitten saatan kännykän niin kuin kirjoittaa tai lähettelen joskus meilejä itselleni, että lisää siihen listaan. Mutta kalenterissa mulla on sellainen niin kuin elämänmittainen lista, jossa on nämä kaikki, että mitä pitää siis niin kuin elämän aikana tehdä. Mm. Eli se on niin kuin sellainen, joka siirtyy sit aina vuodesta toiseen. Mä aina niin kuin vuoden lopulla, kun mä päivitän uutta kalenteria, niin sitten siirrän ja siinä vaiheessa katsoin, että onko siellä jotain, niin kuin, mitä voi tiputtaa pois. Se olisi helmisille, että 20 vuoden päästä marraskuu 13. perjantaina hoidan tämän jutun. No sitten se on siinä, että olisi käsikirjoittanut. Joo, no okei. Toivoisi mennä jo ehkä vähän liian kontrollifriikkiyden puolelle. Että, I agree. Tuohon mä en kyllä ihan pystyisi, enkä haluaisi. Toi menisi taas siihen niin kuin liian suunniteltuun. Mutta sä tavallaan palaat siihen kuitenkin aika usein, että sä tavallaan affirmoit jollain lailla niitä asioita, mitkä sä oot niin kuin päätynyt kirjoittamaan sinne. Joo, ja siis okei, no sit viimeistään silloin niin sanotusti vuoden vaihteessa, kun tekee jonkunlaisen niin kuin inventaarin siitä. Mutta sitten on näitä ihan niin kuin päivittäisiä listoja. Siis tyyliin nyt, kun niin kuin tänään mulla on tällä asioidenhoitopäivä, niin etten mene työhuoneelle ollenkaan, niin siellä on sitten ne asiat tietty, että mitä tänään pitää niin kuin saada hoidettua. Ja sitten on kalenterissa joka päivän kohdalla jotain listoja. Ja sitten on duunissa niin kuin duunin listoja. Ja kyllä se on sellaista listojen hallintaa. Onko sulla niin kuin viikkotasolla, että sulla on vaikka vähän niin kuin teemapäiviä, että maanantaina on tämän tyyppistä hommaa, tiistaina näitä vai enemmän päivän sisällä on tietyt jaksot? Ei, kyllä se on aika sillä tavalla niin kuin kaoottista, mutta tänään just niin kuin, kun mä tiesin, että mä tuun tänne ja mulla oli aamulla yksi palaveri tuossa niin kuin stadissa, niin sitten koittaa, tai se on ehkä sellaista vaan operatiivista juttua, kun mä huomasin jossain vaiheessa, että jos mä lähden kesken päivää jonnekin tapaamiseen, sitten mä poukkoilen, niin sitten ne päivät menee vähän, että on joutunut ottaa sillä tavalla ajan käyttöön hallintaan vähän, että sitten kun on työhuoneella niin, tai tuolla Arabian rantsus, niin sitten oikeasti on siellä ja keskittyy niihin hommiin, mutta siis joo, ne päivät on kaikki niin kuin kyllä aika erilaisia, tai mitä mua kiinnostaa toisesta suunnasta, että kun on unelmia, haaveita ja tavallaan sitä tietyssä mielessä positiivista suuntaa, niin teetkö sä jollain lailla, että nämä pelot tai nämä prosessit, miten sä työstät tavallaan sitä puolta? Onko sulla samanlainen joku bucket list näistä, että tämä mun fear pitää niinku ylittää ja näin poispäin? No itse asiassa niistä ei ole kyllä listaa, toi on ihan mielenkiintoinen pointti noin päin ajateltuna, että ehkä siellä on siis, ne on myös niinku haasteita, niinku tämä lääkesjuttu on siis oikeasti kulkenut mulla, mitä 22 vuotta siellä mun listoissa, että mä en ole tarttunut siihen. Ne on niinku tollaisia enemmänkin, että se on niinku velvollisuus tai sellainen, jota sit vaan niinku siirtää, että no sit joskus tai sit mä otan tän niinku haltuun. Et kyllä niissä listoissa on myös niinku sellaisia. Oikein mietit, että onko siellä mitään ihan konkreettista sellaista niin kuin pelkoa, että teet tälle. Sua ei pelota juuri mikään, että se on aika lailla niin kuin taputeltu. Ei ole muuta pelättävää kuin pelko itse, Paula Suhonen. Mietin. Ei kun niin oli, mulla oli pitkään siis tällainen mun listassa, että selvitä mitä tapahtuu kuoleman jälkeen. Ja mikä oli vastaus? No siihen menisi tämä koko loppupäivä. Mulla on siihen tosi tarkkaan tehty siis teoria. Eli no se kiteytyy siihen, että mikään, joka on ollut olemassa, ei koskaan katoa. Elikkä siis, mutta siitä mä oon tehnyt sellaisia kaavioita, ja mulla on yksi sellainen mun kansio tai vihko, johon mä oon kerännyt tämän mun teorian kuoleman jälkeisestä elämästä. Niin, tapaat sä siellä sun suojeluenkelit aikaksi? Joo, ja kaikki rakkaat ihmiset ja
kaikki mahdolliset, mitä täällä on käyty läpi, niin ne tulee eteen vielä sitten. Eikö toi ole vähän Lorna Byrne läppää? No, en mä tiedä. Sillä on mun mielestä aika vahvasti toi enkeliteema ja samantyyppistä ideaa ton aiheen tiimaan. Joo, mutta ei ole pelkästään enkelit, ne on enemmänkin sellaiset suuremmat voimat. Arkkityyppejä jostain. Suuria voimia, joo. Tuukko sä mahdollisesti niin tämän sun hienon teorian ympärille niin kehkeyttää jossain vaiheessa? Vaikka oma uskonnon tai joku pieni. Niin, joku siis paalakultti. Hei, mulla oli toi mun listasta tosi kauan. Perusta oma uskonto. Nyt se on tipahtanut sieltä listasta pois. Vaatimatonta. En uskaltaako näitä asioita enää lähteä niin kuin tosi. Joo, siis, mä en tiedä, Tuomaksella ainakin voisi olla joo, ihan siis mulla on monta kulttia tulossa. Joo. Joo, mikä Tuomas kuoleman jälkeen niin juttu, saa inkarnoidut tänne jonkinlaisena siiselinä. Niin, kun mä oon just miettinyt, niin kun, että inkarnoiduks mä enää tänne, vai onko tää nyt niin kun sit kuitenkin se ultimaatu? Niin, tavallaan, että se voi olla sitten joku ihan muu, mutta että mä luulen, että näistä voi ottaa sitten pössistä just siellä kuuluisassa välitilassa, mikä se sitten on. Mä en usko, että me tullaan tänne. Mä en niin kun näe sitä uudelleen syntymistä tässä. Mä uskon, että päästään tänne katsomaan ja niin kuin tarkkailemaan, seikkailemaan niin kuin hetkellisesti, mutta mä en usko siihen, että tämä toistuisi, vaan mun uskonnossa se vahvasti menee ikään kuin eteenpäin. Kyllä. Ja se on niin kuin seuraava tila, mutta siellä tietyllä tavalla niin kuin tarkoittaako tilaa? Nyt on ihan pakko tästä, koska näähän nimenomaankin ja toisti mua, niin onko se kenties joku toinen aurinkosysteemi ja sinne jollekin planeetalle vai onko se joku semmoinen tiheymä tai dimensioni, mistä me ei ehkä sitten ole tietoisiakaan? No mä uskon siihen, että siis ihan puhtaasti, siis mehän ei tiedetä kaikkea, mitä on olemassa. Mm. Siis tämä lähtee myös tässä mun teoriassa siitä, että jo eläimillä, jos mä ajattelen vaikka koirilla on kyky siis haistaa niin kuin asioita, se on jo ihan tieteellisesti niin tutkittu. Ja siis niin aistia kuin jopa, koska ei, sä lähdet kotiin. Joo, ja siis niin tavallaan, että meidän aistit on kuitenkin niin alkeelliset ja rajalliset, että on aivan varmasti asioita, mitä me ei vielä niin kuin tässä edes niin kuin tajuta tai pystytä niin kuin. Me nähdään vissiin tunnetusta valosta semmoinen pikkasen alle prosentti, niin ihan sen valossa niin jo, niin aika vähän. Joo, ja mulle se liittyy tuohon koirajuttuun, että ne haistaa asioita, mitä me ei niinku, ja aistii nimenomaan. Että tietyllä tavalla siis mä uskon, että se on jotain sillä tavalla niinku konkreettista, että siellä pystytään, että se ei ole vaan niin kuin, että meidän henget vaan siirtyy johonkin, että me niin kuin operoidaan siellä myös ja samalla tavalla kuin me operoidaan nyt tällaisessa habituksessa, että me tunnetaan ja me nähdään ihmisiä ja koetaan asioita ja seikkaillaan, koska mä niin vaan haluan jatkaa tätä seikkailua. Roadtrippi on oltava kuitenkin. Kyllä, mutta niin kuin se on varmasti jotain sellaista, mitä me ei vielä tiedetä. Mutta eeppistä se on kuitenkin. Se on, kyllä. Joo, siitä ollaan varmoin. Jos kyllä. Paulalta kysytään, että missä sä oot omasta mielestäsi poikkeuksellisen hyvä? Niin mitä sä vastaat? Poikkeuksellisen hyvä? No kai mä oon hyvä heittäytymään asioihin. Eli se varmaan liittyy näihin samoihin aiheisiin se, että ne on välillä epämukavuusalueet. Se on niin kuin tavallaan taas niin kuin unelmien todeksi saattamisessa, että mä menen asioissa eteenpäin, mä laitan asioita niin kuin tapahtumaan. Onko se joku prosessi, mitä sä huomaat, että sä oot tavallaan työstänyt aktiivisesti, vai onko se enemmän semmoinen, että kaiken kasvatuksen ja ympäristön ja mun kautta se on vaan tavallaan aina ollut sulle luontaista, miten sä oot tehnyt? Kyllä se on enemmän luontaista, että en mä niin kuin koe, että se olisi joku sellainen, missä niin kuin, että mä olisin tehnyt siihen jonkun sellaisen kaavan, että näin toistamalla siihen tämä asia. Ei ollut niin kuin listaa. Että siihen ei ole kyllä niin kuin listaa. Ehkä, että jos se nyt hakee jostain tuolta lapsuudesta tai kasvatuksesta, niin siinä on ollut aika vahvasti sellainen, että on niin kuin aina kannustettu tekemään asioita ja kokeilemaan niin kuin asioita. Että on ollut sillä tavalla niin kuin sellainen hyvä, turvallinen. Mun yksi hyvä ystävä, hän on heittänyt tai loistavia tämmöisiä one-linereita, niin pitää jakaa, tuohon sopii hyvin, niin tämmöinen, että kun on tämä sanonta, että hyvin suunniteltu on jo puoliksi tehty, vituton, se on nolla tehty. Niin. Eli niin nimenomaan, että sitten on erikseen tekijät ja sitten on nämä tuumailijat. Onko sulla joku siis
kuitenkin olet poikkeuksellinen persoona ehkä juuri, että olet saanut niin paljon muun muassa tehdyksi hienoja asioita, niin onko sulla siihen jotain siis, onko se keskittyminen jotenkin, joku erityyppinen keskittyminen tai fokusointi, että nyt mä lähden tätä tekemään vai onko se joku siis itsehallintajuttu, että nyt vaan niin kuin niskasta tai perseestä kiinni ja hop vai... Pystyisitkö vähän niin kuin koittaa jakaa tota, että jos tämmöiset no, tavalliset ihmiset niin pääsis myöskin niin ehkä tuohon puuhaamisen makuun. No. Mutta siis ehkä sellaista kaksi asiaa, mitkä nyt nopeasti tulee mieleen. Siis toinen on se, että mä oon itselleni aika niin kuin ankara, että siis että mun on pakko. Mä en voi mennä nukkumaan, jos niin kuin mulla on tiskivuori siellä niin kuin odottamassa ihan käytännön arjen niin kuin asioita. Tai niin kuin, että mun täytyy tarttua keskeneräisiin asioihin. Et vaikka mä rakastan laiskottelua, mä tunnistan itsestäni sitä, että kyllä mä voisin jäädä sinne sohvalle niin kuin makaamaan ja katsoa vaan niin kuin telkkariin. Mutta sitten mulla on koko aika sellainen, niin kuin, että hitto, että nyt meet... Pikkupaula sieltä. Niin, että siinä on joku sellainen itsekontrolli sitten, että joku, joka sitten... Tai niin, eli mä en niin kuin anna asioiden vaan lähteä luisumaan käsistä ja sitten mä huomaan, että jos mä vähän niin kuin annan jonkun jutun lähteä, niin sitten mulla tulee kyllä tosi vahvasti se, että ei, että nyt mä hoidan tämän asian niin kuin pois alta. Ja se liittyy kyllä ihan kaikkeen, että välillä kun on siis jotenkin vaikka ystävättärien kanssa puhunut siitä, että mulle se on niin kuin ihan vieras sellainen, että niitä vaivaa joku asia, vaikka että ne ei viihdy duunissa tai ne ei viihdy parisuhteessaan, tai siis niin kuin, että on asioita, mitkä vuodesta toiseen koko ajan, niin. Ja sitten niin kuin ne ei tee niin, sille asialle niin. Mitään, niin se on niin kuin jotenkin sellainen, että mä itse niin kuin miellän, että jos mä pystyn niin sanotusti put my finger on it, eli jos mä pystyn, koska on paljon asioita, mitkä on määrittelemättömiä vielä, että ne on sellaisessa prosessissa, että sä et osaa sanoa, että mistä se paha olo niin kuin johtuu, mutta jos sulla on niin kuin selkeästi se asia, mihin sä tiedät, että tälle pitäisi tehdä jotain, niin mä voin ymmärtää, että miksi se asialle ei tee mitään. Et sitten, ja on paljon ihmisiä, jotka sit, okay, jollain tavalla joko nauttii siitä, että ne saa kiksejä siitä, tai että se turvallisuuden tunne tai joku estää sitten kuitenkin niin kun tekemästä sitä niin kun muutosta. Tai jopa siitä NS-kärsimyksestä sitten identifioi. Se kuuluu kunhan sulle mä tunnen jotain. Siitä. Se on hyvä tarina. Mutta tulee... on nyt se toinen juttu vielä, jonka mä nyt jo unohdin. Eikö siis... Ei, mitä hittoa, mulla oli mukaan niin kaksi. No mä palaan siihen. Palaan siihen, no, niin. Mutta tavallaan, että kun sä kohtaat haasteita tai jotain, niin just toi, että laittaa sormi siihen, niin millä tavalla sä teet sitä? Käykö sä keskustelua ja onko sä itsekseen vaan rauhassa ja mietiskelet sitä? Nyt mä muistan, ja se liittyy just oikeastaan tähänkin vastaukseen. Et sitten taas toisaalta mulla on siis sellainen niin kuin tyhmän rohkeus kautta vaan sellainen, niin kuin, että no okei, mä lähden. Ja sitten mä vasta mietin, että no hetkinen, mihin mä nyt ilmoittauduinkaan. Eli tavallaan se liittyy taas sitten sellaiseen, että mä en ole sellainen, vaikka tietyllä tavalla oon kontrollissa, mutta tollaisissa asioissa mä en ole sellainen varmistelija, koska monesti se, että jos mä liikaa niin kuin ottaisin asioista selvää, niin mulla saattaisi niin kuin ruveta tulee sellainen second thought tai sitten niin kuin pelko nousee, että mä huomaan myös, että mä heittäydyn aikaa vähän silleen, että hei, toi tuntuu ihanalta. Huolettomasti tai sillä lailla. Täysin huolettomasti. Niin. Esimerkiksi silloin, kun siis mä lähdin Jenkkeihin, niin tai päätin, että mä muutan sinne. Mä yhtenä iltana vaan siis niin kuin googlettelin, siis leffakouluja Nykissä, kun mä halusin nimenomaan, tai mä ajattelin, että Nyki olisi jotenkin hauska kaupunki. Mm. Ja sitten mä sieltä eksyin New York Film Academyin, niin kuin se oli se eka koulu, missä mä olin niin kuin ensin puolitoista vuotta. Ja sitten mä olin siinä hetkessä, kun mä niin kuin siinä samassa keittiön pöydällä lueskelin, tai niin kuin googlettelin ja join kahvia, niin mä jo hain sinne. Ja sitten mä niin kuin... Niin, että sitten se prosessi lähti niin kuin käyntiin, että monet sellaiset jutut, että mä oon niin kuin tosi vähän niin kuin löyhästi heittäytynyt johonkin asiaan. Mutta sitten kuitenkin ja ehkä sitten, vahvasti siinä hetkessä. Joo, ja sitten on se kuitenkin, että ei ne ole sellaisia asioita, että mä tekisin nyt ihan mitään. Että kyllä se on, mulla on joku sellainen isompi missio, että mä tiedän mitä kohta mä oon menossa, mutta sitten niin kuin ne tietyt sykäykset niin kuin tulee. Ja sitten se asia niin kuin konkretisoitua ja toteutua. Että jos mä olisin ruvennut miettimään esimerkiksi, että no hei herranen aika, että jos mä muutan, niin miten mun ja kuitenkin systerin kanssa siis pyöritetään meidän yhteistä yritystä, että miten ne käytännön asiat järjestyy tai miten. Että sellainen varmaan kanssa lapsuudesta tulee, että
että on aina sanottu, että niinku asioilla on tapana järjestyä, että pitää vaan tehdä asioita ja sitten kyllä ne jotenkin löytää paikkansa ja loksahtelee. Samoin tämä Afrikka-reissu nyt vaikka tällaisena niinku viime hetken esimerkkinä, että kun oli 3 kundia siis, jotka oli lähdössä sinne ja sitten sieltä 4 piti ensin lähteä ja sitten peruuntui yksi ja sitten tämä mun ystävä, joka oli se linkki tähän porukkaan, niin kuin sanoi, että hei, että ollaan lähdössä tällaiselle reissulle, että lähdeksä. Sitten mä olin siinä, okei, mä lähden. Sitten se on sanoi, lähdetkö oikeasti, että nyt se pitää, niin kuin, että me ei voida niin kuin, pitää sitä paikkaa vapaana. Sitten mä olin, no lähden oikeasti, että mä lähden oikeasti. Eikä sitä niin kuin 2 sekuntia mietitty siinä sitten. Se on samantyyppisiä elementtejä, mitä Kukovi Annen kanssa juteltiin intuitiosta ja kaikesta. Mä huomaan, että sitä välittyy nimenomaan se, että joku tunnetta asia, mikä tulee tavallaan sydämen tasolta, niin se menee niin kuin heti, että se ei kerkeä nousta niin paljon siihen. Niin kuin, ja koska tuossa vaiheessahan sitten se menee enemmän siihen persoonaan ja kaikenlaiseen niin kuin, toisaalta välillä hyvässä mielessä käytännön juttuihin, mutta selvästi sulla on vahva niin kuin, jonkinlainen kosketus siihen, että mikä se nimenomaan isompi joku missio kuvio tai juttu on, ja sitten jos joku koskettaa sitä, niin sä hyppäät heti siihen virtaan. Ja kyllä se varmaan näin on, ja sitten, että kyllä mä aika vahvasti kyllä tunnen, kuka mä oon, ja kuka, mistä puusta mut on niin kuin veistetty. Et siinä suhteessa niin kuin jotenkin koen, että systeri sanoo mua, miksi vanhaksi persoonaksi, tai tämä joku klassinen. Vanha sielu. Niin. Että sieltä niin kuin tietyllä tavalla, että mä niin kuin, ja tämä on jännä itse asiassa juttu. Mä oon tiennyt siis, niin kuin, mä muistan siis 2-vuotiaasta niin kuin niitä, että mä tiedän, että mä oon niin kuin sama tyyppi, mikä mä oon niin kuin nyt. Että vaikka on tullut sellaisia niin kuin käytännön asioita, mitä tietenkin siis elämän kokemus ja kaikki on niin kuin muuttanut mua ihmisenä, mutta mä tunnistan itseni siis, niin kuin, mä tiesin jo silloin, kuka mä niin kuin oon. Niin tavallaan se ehkä on sellainen just niin kuin tohon varmaan linkittyvä, että heti kun sit tulee joku sellainen asia, että tietää, että tää on mun juttu jollain vaan sellaisella niin kuin ihan ohikiitävällä. Osaatko sanoa, mikä tuohon, kun itse uskon vahvasti myös tuohon, että tavallaan, että sitten ehkä sen niin kuin paremmin pärjää tai paremmin voi ainakin, mitä niin kuin paremmin sä muistat tai tiedät just kuka sä oot itse, koska sitten on ehkä just helpompi mennä tuolla ja tavallaan tietää vähän sitten niitä valintoja, on ne sitten intuitiivisia tai ei, mutta onko sulla tuohon noin sitten niin kuin jotain näkökulmaa, että miten me voitaisiin niinku kehittää ehkä juuri sitä, että niinku tietäisimme tarkemmin, kuka olemme, koska sitten mä uskon, että me tosiaan siinä olisi mahdollisuus voida paremmin. Ehdottomasti ja tuohon vielä liittyen, siis mä kutsun sitä niinku kompassiksi. Eli se on vähän siis sellainen, että jos ei sul ole kompassia, eli sulla ei ole sitä sisäistä kompassia, eli minuuskompassia, sä oot aina hukassa. Sä oot aina ihan hemmetin eksyksissä, koska kun sut heitetään kuitenkin elämän varrella siis hyvin erilaisiin niin kuin tilanteisiin, jos ei se kompassi näytä sulle, että niin kuin mihin suuntaan sä lähdet, niin sähän niin kuin pyörit siellä ihan, sä oot joka kerta eksyksissä. Että tavallaan niin kuin, se on niin kuin nimenomaan se, että sä tiedät, että sulla on se minuuskompassi, että kuka sä oot. Mutta tuosta, että miten sitä pystyisi niin kuin kehittämään, tämä on ihan kauheat sanoa, että joillain se kai on ja sitten joillain sitä niin kuin vaan ei. Tämä ehkä oli mun kysymys, että tunnistatko sä jotain elementtejä, mitkä sinne kertaantuu, koska monet ihmiset, joita mä oon haastatellut, niin siinä on niin kuin, esimerkiksi synkronisiteetit on tosi vahvaa, että sitten kun sä lähdet tekemään jotain, tulee mieleen myös tästä Afrikka-teemasta ja muusta KLH-alkemisti, että sitten niin kuin maailmankaikkeus on sun puolella ja se näyttää pienillä tavallaan tavoilla, että juttuja tuodaan siihen, niin kuin, mitkä ei ole tavallaan sun ration, sun mieli ei voi niin kuin rakentaa oikein sitä tarinaa, että vitsi, tämäkin ihminen tuli jostain ihan kummallisen jutun kautta. Voiko tämä olla enää sattumaa? Niin onko jotain tämmöisiä tavallaan, että sä huomaat vaikka jonkun tietyn tunteen, tai mä yritän tavallaan saada kiinni, että miten sä itse koet sit, kun se asia lähtee liikkeelle, niin onko jotain niin kuin merkkejä tai tämmöisiä? No siis toi on ihan yksi, eli siis se, että kun mä lähden tekemään jotain asiaa, niin sitten mystisellä tavalla asiat vaan niin kuin loksahtelee paikoilleen ilman, että siis mä oikeasti olen niitä asioita. Että mä oon jonkun verran sitä niin kuin vähän liikuttanut siellä pelilaudalla, mutta ne kaikki, mitkä sieltä niin kuin tulee, tuntuu, että kun ne olisi jollain tavalla niin kuin suunniteltu tarkoitettu. Niin, kyllä. Ja sitten siis ne vaan on, että välillä niin kuin pysähtyy, ja mulla käy itse asiassa tosi usein mun niin kuin ihan konkreettisella puolella niin kuin suunnitteluduunissa. Että mulla on joku tosi pieni niin kuin vaan, tai pieni, mutta se ydinajatus niin kuin siitä mallista on vaikka teemasta. Ja sitten yhtäkkiä ne kaikki, että mä pystyn siis tosi hyvin kirjoittamaan, vaikka tämä on ihan konkreettisella käytäntötasolla, niin kuin pressitiedotteet
jälkeenpäin, koska jokainen asia, mitä siihen sitten yhtäkkiä niin kuin tuli ja ne materiaalit ja kaikki, että ne on, kaikki vaan kuuluu siihen pakettiin ja niitä tuli vaan jostain mystisesti, että se tarina on kirjoittanut niin kuin itse itsensä ja se on tosi silleen niin kuin loogisessa järjestyksessä, vaikka mä oon vaan jotenkin mennyt sen asian niin kuin kans eteenpäin. Ja sitä tapahtuu siis, okei, väliin ne on sitten näitä niin kuin tällaisia isompia asioita ja reissuja, missä nyt vaan asiat, ne vaan loksahtelee. Voiko tuosta päätellä, että sä et ehkä usko sattumaan sitten, vai uskotko? Kyllä mä itse asiassa, mä uskon, koska tietyllä tavalla, siis nyt mennään taas henkimaailman asioihin, mutta jos kaikki olisi kohtalon, mä en usko, että kohtalo määrää meille reittiä. Niin ei se välttämättä sitä tarvitse. Vaan se määrää niin kuin suunnan. Eli mun uskomus liittyy siihen, ja on tämä sitten vaikka ihan niin kuin jumalakäsitys, jos nyt mennään näin syvälliseksi, liittyy siihen, että meillä on niin kuin suunta, ja se on elämän tarkoitus. Meillä on määrätty se niin kuin määränpää, mutta siis meidän oma kaikki toiminta, meidän niin kuin oma tahto ja kaikki valinnat, niin voi rakentaa sen reitin. Eli tavallaan se, että mä tarkoitan tuolla sitä, että mä uskon, että kohtalo määrää sen, niin kuin mihin me tullaan päätymään, mutta se kuinka vaiherikkaasti... Tai jopa, mikä on se optimaalisin ehkä. Optimaalisin, niin. Koska siis hirveintähän olisi se, että... Tai hirveintä olisi, että olisi kohtalo, koska silloinhan me oltaisiin täysin sätkynukkeja. Meillä ei olisi minkäänlaista siis omavaltaista niin kuin määräysvaltaa siis mihinkään, koska silloinhan sä voisit vaan melkein niin kuin maata sohvalla ja jättää kaiken herran haltuun ja sua vietäisi koko aika väkisinkin eteenpäin. Eli tavallaan se reitistö, minkälaisen ja kuinka tosiaan niin kuin säikeistön ja mielenkiintoisen ja syvyysleijerissä, niin kuin minkälaisen sen niin kuin karttaan sä piirrät sen reitin, niin se on sun itsellä. Sitten. Täysin vapaa valinta. Mutta sitten, että sä meet vaikka tuolta, niin sitten se kohtalo vähän ohjaa, että okei, meet tänne, mutta sä olisit voinut mennä tästäkin, joka on niin paljon tylsempi, nopeampaa. Tai nopeampi, niin kuin näin. Eli tavallaan siis se on, uskon kohtaloon, mutta uskon siis täysin yksilön niin kuin itsemääräämisvaltaan. Kyllä. Miten sä sanoit tuossa vähän viitaten tuohon aikaisempaan just tähän, että kun jotenkin fiiliksessä tekee, niin sitten nimenomaan ne isommatkin palikat rupeaa loksahtelemaan vähän niin kuin itsestään paikalle, että jotenkin jopa siis usein silleen, että ei välttämättä edes sitä itse olisi pystynyt kuvittelemaan, että näin se menee, niin mulla on tämmöinen siis uskomus itselläni kautta teoriaa, että justi, että kun sä teet asioita ns. Niin kuin sydämestä tai intohimosta, niin tavallaan silloin justiin se, niin kuin KLH viittasit, maailmankaikkeus tavallaan tukee sua juuri, eli kun sä teet vähän sitä sun sielun suunnitelmaa tai sitä, miksi sä oot täällä, niin tavallaan sitten ne vaan, että se on vähän niin kuin fysiikan laki, että ne niin kuin menee, tiedätkö, nappiin, ja sitten tavallaan jos et sä ehkä just se kompassi ei niin toimi ja sitten yrittää vähän tehdä semmosia, mitä ehkä niinku joku toinen on sulle sanonut, että tämä on nyt makea juttu, teet tätä, niin sitten jengi ihmettelee, kun päätä lyödään seinään, koska sitten se ei ole siinä linjassa sen sun oman tehtävän mission kanssa. Niin. Kaikkeuden kuitenkin voimista. Niin kiehtova elementti, että jos me nähdään joku ihminen, joka tavallaan toteuttaa sitä omaa polkua, niin se on supervahvaa magnetismia, että me halutaan tavallaan mennä sitä ihmistä tai imeä sitä juttua. Että toi on mun mielestä yksi iso ilmiö, että mitä ikinä se ihminen tekeekin. Jos se tekee sitä niin kuin passionilla, niin sehän väkisinkin ohjautuu, koska jokainen ulkopuolella näkee, että vitsi, että toi siivoja on liekeissä, että mä haluan ton. Ja sitten ne niin kuin muut ihmiset tavallaan kuljettaa sitä. Että tossa on mun mielestä kaksi muuttuja. Toinen on se, että kun sulle on selkeänä, minne sä oot menossa, sun lasit muuttuu. Sä lähdet havainnoimaan ympäristön ärsykkeitä ja muuta eri tavalla. Tavallaan vetovoimalaki ja kaikki nämä tavallaan ajatukset liittyy vähän tähän, mutta mun mielestä siinä on sen lisäksi se muuttuja, mikä ei ole tavallaan sen yksilön niinkään, vaan havainnoinnin ja tavallaan ympäristön vaikutusta, että nimenomaan nämä synkronisiteetit ja muut on mun mielestä hirveän kiehtova, koska ne ei välttämättä selity pelkästään noilla muuttujilla. Tämä on aina filosofisesti mun mielestä kiehtova just kysyä, että miten ihminen näkee maailmaa isommassa mittakaavassa. Ja kiitos sen jakamisesta. Joo, mahtavaa. Jos pääsisit aikakoneella parikymmentä vuotta taaksepäin, niin minkä tyyppistä reflektointia antaisit itsellesi? Elämän ohjeita, vinkkejä. Okei, nyt mennään ihmissuhdeasioihin. Seuraava monimutkainen.
ehkä ne liittyy siis, joo, ehkä ne liittyy niihin. Eli jotenkin, että siellä olisi voinut tehdä jotain valintoja ehkä toisin, mutta toisaalta sitten taas... Mitä ei voi katua, että sitten mä taas toisaalta uskon aina siihen, että tietyllä tavalla mä oon kaikkien niiden asioiden summa, eli kaikki ne asiat, vaan et siinä suhteessa myöskään en ole elämässäni katunut koskaan mitään, vaikka se on sellaisia asioita, että niinku laittaa pään puskaan ja sanoo, että voi hemmetti, että voisi voinut jättää tekemättä. Uskaltaisit sä mennä muuttaa niitä, jos olisi mahdollisuus? Niin kuin, en mä uskaltaisi, niin. Koska sitten mä ehkä pelkäisin enemmän sitä, että sitten mä en olisi kuitenkaan tässä, tätä, niin. Missä mä oon niin kuin nyt, koska niillä kaikilla on jonkunlainen... niin kuin rakennuspalikka, vaikka se olisi ollut niin kuin se negatiivinen vastavoima sitten, joka tuo jotain taas niin kuin, tai puskee eteenpäin. Kyllä. Et, niin, et, en mä tiedä siis, että jos mun pitäisi niin kuin muuttaa jotain, reflektoida sillä tavalla. Mutta niin ehkä just joku vinkki tiedät sä, että elä enemmän. Ei, tai se on niin selkeänä se, että hommat on tehty. Niin. Mulla... joo, en mä ainakaan tuo elä vähemmän, mä voisin mieluummin ehkä sanoa, että yritän välillä pysähtyä ja vähän fiilistelläkin niin jotain. Et enemmänkin se mun mielestä kyllä menisi siihen päin. Joo. Älä usko varattuja miehiä. Se on aina hyvä muistaa. Mutta tämä ehkä liittyy vahvasti just tuohon sun toisaalta kykyyn heittäytyä ja sitten päästää irti. Et siinä on aika kiehtovia elementtejä, mitkä ei välttämättä ole niin tyypillisiä just. Et mä jostain tältä olin poiminut tämmöisen, että herkät ja haavoittuvat miehet viehättävät minua, mutta en voi korjata ketään ehjäksi. Sä menit sinne niinku miehet. Googletit sä Palsuonen ja mies. Mulla on muistiinpanoja aiheesta. Niin. Ja mitä se lause jatkuu? Että herkät ja haavoittuvaiset miehet viehättää mua. Ja... Mutta en voi korjata ketään ehjäksi. No joo, se on kuitenkin yksi. Aika tyypillinen polariteetti parisuhteissa, että sit sitä onnellisuutta ja täyttymystä haetaan niinku riippuvuussuhteen kautta siitä toisesta. Ja sitten tavallaan, jos tästä niin kuin omana psykoanalyysinä niin sulle heittäisin, niin ei välttämättä ole helpoin tarttua, koska sulla on heti vähän niin kuin se, että päästään irti semmosesta, mikä ei ole niin kuin tavallaan aidosta tilasta käsin, koska ainahan jos me niin kuin ripustaudutaan johonkin toiseen, niin se ei ole mun mielestä niin kuin sydämestä käsin, vaan minä haluan sinusta jotain, jotta voin olla onnellinen. Niin se on niin kuin eri juttu, ja mä en tiedä Tuomakselle kysymyksenä, luitko kirjan loppuun? Kyllä, luin. Se oli päräyttävä kirja, kyllä. Hyvä kirjasuositus jokaiselle. David Deidan, itse asiassa The Way of Superior Man, joka ei toki ole pelkästään miehille suunnattu, mutta tämmöinen aika hyvin feminiini, maskuliini, polariteetteja käsittelevä opus, mikä mun mielestä antaa aika hyvää ymmärrystä erilaisiin parisuhteen ja ylipäätään ihmissuhteiden. Ei puhuta pelkästään niin kuin sukupuolisidonnaisista, vaan kaikenlaisten suhteiden niin kuin välisistä jännitteistä ja vuorovaikutuksesta. Nämä vaan tässä kiehtovia elementtejä myös. Tuo on erittäin siis hämmentävää, koska mä en ollut tästä Deidasta niin ennen joulukuun alkuu ikinä kuullutkaan. Ja sitten ylläri pylläri jakelta sitten sain pikkusuosituksella kirjan käsiini ja menin siis aivan pärinöihin ja jopa siis välillä semmoisiin niin kuin vähän niin kuin egoskitsahduksiin, koska hän kirjoittaa niin kuin pirun simppelisti ja niin kuin oikein todella silleen niin kuin yksinkertaisesti, niin semmoisia, että ei se voi olla näin yksinkertaista, vaikka samaan aikaan tietää, että siis oikeasti on niin. Mutta että se on, siinä on niin kuin hämmentävä tapa. Mutta että just tähän synkronisiteettiin, niin siis hämmentävää, että se kirja tulee siis vastaan, niin kuin, että nyt yhtäkkiä kaikki lukee sitä, mä näen sen kirjan joka paikassa, ja sitten on vaan silleen, niin kuin, tiedätkö, että noi on jänski juttu. Siis onko se nyt just tullut siis? Ei, se on vanha kirja, kirja, mikä on yksi semmoinen, mihin mä itse aina huomaan palaavani, vaikkapa teemana oli just tarkastella taas parisuhdejuttuja tuossa vuodenvaihteen tiimoilla ja siitä oli keskustelua, niin Tuomakselle se oli sitten taas hyvin spot on, mutta ihan game changer matskuu kyllä metsit ainakin. Hyvä kirja kenelle tahansa kyllä mun mielestä. Mutta toi on siis kyllä myös yksi täytyy mun tsekata toi kanssa, koska siis mä rakastan, mä voisin loputtomasti niin kun jauhaa myös niin kun ihmissuhteista ja ihmisten välisistä niin kun suhteista ja rakkaudesta ennen kaikkea. Joo, se on kyllä. Yksi sellainen aihealue, rakkaus ja kommunikointi on ollut tosi mikä paljon. Niin kun itseä kiehtoo. Mitä rakkaus sulle tarkoittaa? Siinähän on loput määrä ulottuvuuksia. Suomen kieli on mun mielestä Mutta siis kyllä se mulle siis rakkaussanana se ensimmäinen, mikä siitä tulee, niin on se elämää suurempi, suuri romanttinen. Mä olen ihan järjetön romantikko, niin tavallaan sitä se tarkoittaa. Romantiikkaa?
no tarviihan se nyt herran jumala. Eikö sekin ole siis et, jotain joo, riippuvaista? Hei. Ei, no ja mikä on siis taas niinku romantiikka, siis että ei nyt mennä tähän, että laitetaan kynttilöitä ja tuodaan kukkia, mä nyt siis sellaista tätä naivia. No sitähän mä inhoon. No välillä se on vähän niin kuin vaivaannuttavaa, mutta siis romanttinen rakkaus on kahden sielun sukulaisen kohtaaminen, suuri elämänmittainen seikkailu, jossa arvostetaan, kunnioitetaan ja siihen perustuu se tietynlainen siis niin kuin dynamiikka siihen arvostukseen. Mä aina ajattelen niin, että sen pitäisi olla niin, että molemmat ajattelee toisesta, että miten kukaan noin ihana voi olla mun kanssa ja se niin kuin molemmat, kun se on sellainen, että molemmat ajattelee, niin sitten se jotenkin pysyy, se on tietynlainen. Mutta voiko se olla vaikka ihmisen ja koiran välillä? Rakkaus. Niin, tavallaan kun tämä pyrin, että mikä se romanttinen rakkaus just on. Että no mikä se ei nyt oikein romanttinen rakkaus. Siis sanotaan, että mulla siis nyt edesmennyt elämäni kumppani affekoira, joka oli äärimmäisen rakas ja meillä oli, ja on vieläkin hyvin vahva niin kuin myös, voisi sanoa melkein tällä sielun sukulaisuus. Oi. Hän ymmärsi mua, niin kuin Affe oli erikoiskoira. tietenkin siis joo, ja siis se rakkaushan on siis, niin kuin, tai rakastin Affe-koiraa siis yli kaiken. Rakastan vanhempiani, systeriäni, niin kuin perheen jäseniä, ystäviä. Että tavallaan siis, että onhan tietenkin, että jos niin nyt lähdetään analysoimaan, niin ilman muuta siis rakkautta nyt on siis kaikissa muodoissa. Mutta niin kun, jos nyt ajatellaan silleen, että sulle heitetään sana rakkaus, että mitä tulee ensimmäisenä mieleen. Joillekinhan siis tulee esimerkiksi äidin ja lapsen välinen rakkaus ensimmäisenä mieleen. Tämä on musta vähän tällainen niin kun, assosiaatiogeimi, että mikä sieltä niin kun ensimmäisenä pullahtaa. Niin kyllä se mulle on se niin kun romanttinen rakkaus, millä tarkoitan tällaista niin kun sielun toi kumppanin. On, mistä ollaan Jaken kanssa aikaisemminkin juteltu, niin toi on itse asiassa aika ärsyttävää, että meillä siis länsimäläisessä yhteiskunnassa niin ei ole kaikki, niin, että kaikki rakkaudet on nimenomaan kiskastu sen saman termin alle, koska sitä on myöskin sit pirun hankala lähteä käyttämään, koska aina sit miettii, että mitäköhän toi ajattelee, ja tietysti kun se on niin vahva sana, että just monissa alkuperäiskielissä niin saattaa olla 40 eri sanaa erilaisille. Niin, kyllä. Mutta vielä siis tuohon jotenkin niin kuin romanttiseen rakkauteen, mitä mä nyt sillä vielä tarkoitan. Että tietyllä tavalla siis, että kyllähän jos sä oot joskus oikeasti ollut sillä tavalla ihastunut, rakastunut, että sä tiedät, että kun se on niin kuin fyysistä melkein, siis se on sellainen, niin kuin, että sä voit valita, tai kyllä sä osaat sanoa, että kenen kanssa sä kaikkein mieluiten niin kuin vaikka näkisit illalla. Siis että kuka se on ihan oikeasti siis, niin kuin, että jos sä saisit valita, siellä olisi kaikki sun eksät, ja joita sä oot rakastanut tai joihin ollut ihastunut, niin kenet sä sieltä valkkaisit, niin kyllä mä uskon, että jokainen ihminen osaa laittaa ne johonkin niin kuin järjestyksen. Jos on itselle rehellinen, unohtaa niin kuin velvollisuudet ja tunnollisuudet ja kunnollisuudet, ja se on mulle se rakkaus, että mä toivoisin, että se on sitten molempien valinta se. Niin kuin. Mutta uskoitko sä, että se johtuu siitä, että se kyseinen ihminen peilaa sitä jotain tunnetta vaan sun sisällä, mikä ei välttämättä oikeasti riippuvainen just siitä ihmisestä? Mä ajattelen sen niin, että mä tuun parhaiten nähdyksi omana itsenäni. Että se on nimenomaan, se on tavallaan niin kuin peili. Se ei tuo mun elämään siis mitään lisää sillä tavalla, että mä täydentäisin jotain itsessäni. Tai että, niin kuin, että mä tulisin onnellisemmaksi, koska silloin sitä ja tätä ja tuota. Vaan se kaikkein suurin rakkauden tuoma onnellisuuden tunne on se, että musta tuntuu, että mä oon kaikkein eniten oma itseni ja joku näkee, että mä niin kuin oon olemassa eniten. Mä oon niin kuin eniten elossa sen ihmisen niin kuin seurassa tai sen ihmisen, niin kun se on siellä niin kuin piirissä. Niin. Mitä sä, mulla on pakko, koska sit vitsi mä haluaisin nyt rupea Jake sunkaan tästä keskustelemaan ja haastaa sua tästä. Koen nyt tässä vähän niin kuin, että tiedät, epävarmaksi. Ei vaiskaan, tai siis koenkin tietenkin, mutta tota, miten sä itse, Jaakko, sitten koet, koska selkeästi mä ymmärrän, mihin tässä pyrit, ja noi on hienoja keloja, ja totta kai uskon, että tosi usein siis niin rakkaudessa kuin monissa muissakin, niin me toimitaan sitten kuitenkin ehkä enemmän tai vähemmän tietysti, kun elämme omaa elämäämme, niin myös niin kuin tietyllä tavalla itsekkäästi ja omia lehmiä ojassa ajatellen, mutta uskoitko sä itse sitten siihen, että tavallaan sitten tietääks kuulijat siis, että mikä täällä nyt on tää lehmä, koska siis kun mä katson teitä, toinen hymyilee silleen niin kuin
pienen vähän silleen salakavalan vienosti, että toinen johdattelee siis tällaisilla termeillä. Joo, meillä on Tuomaksen kanssa hyvä ystävyys. Okay, mutta tota, siis nimenomaan tästä rakkaudesta ja just sitä, että onko se, jos mä nyt tässä koitan mustavalkoista, että onko se niin kuin itsekäs tunne vai nimenomaan, että saatko sä sitten toisesta ihmisestä jotain, kun se on parhaimmillaan, niin mä oon siis kompaten tota Paolan Kelaa, että siis itse uskon kanssa, että nimenomaan, että oltiin nyt tässä ja päädyttiin mihin tahansa, niin kun on se tavallaan semmoinen joku vilpitön tai puhdas rakkaus, niin se rakkaus tai tämä niin kuin toinen ihminen saa niin kuin sinusta ne hyvät piirteet esiin eri lailla, joka tietysti sekin sitten voi olla itsekästä tyyppisesti, että hei vitsi, että nyt mä pystyn olemaan niin kuin jotenkin oma itseni ja näin, mutta onhan se sitten kuitenkin sit jotain suurempaa. On. Eikä? Ja tämä mun tavallaan kysymys ehkä olikin, että kun tyypillinen tapa, millä me mallinnetaan sitä, niin on, että meillä on toinen ihminen, joka pystyy peilaamaan meille. Mutta mä en itse usko, että me ollaan välttämättä riippuvaisia toisesta ihmisestä. Se on vaan helvetin paljon vaikeampaa, että mä jotain jukkapalmua pystyisin rakastamaan niin paljon, että se peilaisi mulle sen saman tunteen. Mutta tavallaan tää oli vaan se romanttinen rakkaus, että mitä se just sulle tarkoittaa, koska sekin on käsite, joka on aika niin kuin haastava, että mitä se tarkoittaa, koska sitten pohjimmiltaan rakkaushan on jonkinlainen tunne yleensä, jos se määriteltäisiin, ja on se sitten joku agape, tämmöinen ylitsevuotava rakkaus, mikä ei välttämättä ole just riippuvainen sitä ihmisestä. Sä voisit vaikka luoda sen täysin itse jossain luolassakin riippumatta sitä toisesta ihmisestä. Mä en väitä, että kovin moni olisi hyvä siinä ja se olisi ehkä hirveän mahdollista. Ja sen takiahan me yleensä rakastetaan jonkun toisen ihmisen kautta itseämme enemmän, mutta mitä se niinku romantiikka sulle siinä tarkoitti? Mulle se tarkoittaa, kyllä siinä täytyy olla se toinen ihminen. Eli tavallaan siis niinku, kyllä mä pystyn rakastamaan niitä, vähän tätä niinku, rakastan maailmaa ja rakastan siis niinku, muita vaan ihmisiä ja rakastan Jumalaa ja rakastan maailman kaikkeutta ja siis niinku näitä. Mutta tietyllä tavalla mulle sitten taas se romanttinen rakkaus on vähän niinku, ehkä jopa arkista kauneutta, eli se kuitenkin tulee siihen konkreettiselle tasolle, ja sulla on se ihminen, jonka vaan seuraaja, presenssi ja sen tietynlainen niin kun vetovoima on vaan niin vahva, että sä et voi niin kun välttää sitä. Tätä mä komppaan itse asiassa. Se on niin kun tähän ohittamaton se tunne. Että tähän äskeiseen keskusteluun viitaten, niin just noi polariteetit vaikkapa feminiini ja maskuliini energian välillä, niin näähän niinku, tässä mä oon niinku ehdottomasti samaa mieltä, että ne on niinku voimakkaampia juttuja kuin se yhteys vaikkapa Jukka Palmun kanssa. Mutta että tässä on ehkä se tietty romantiikka ja se voi olla toisin päinkin. Mutta se tunnemaailma, että jotenkin järjellä sä, ja teoriassa sä pystyt niinku rakastamaan asioita, mutta että jos sä, niinku, tai mulle se on se, että jos mä oon ihan oikeasti rehellinen ja vilpitön, niin kyllä mä tiedän, mä osaan osoittaa sormella niitä miehiä, joiden seurassa mä viihdyn kaikkein eniten, tai jotka vaan tekee siitä asiasta jotenkin niin kuin säkenöivämpää ja siitä olemisesta jollain tavalla mielekkäämpää ja merkityksellisempää. Juuri näin. Erittäin. Kyllä me saatiin tästä nyt tota kiinni. Rakkaus on maailman tärkein aihe. No ja voima. Paola. Kyllä. Mitä muuta? Aletaanko pikkuhiljaa laittamaan hommaa purkkiin? Onko? Ei, tässä on varmaan oikein vaihtoehtoja, koska mä todellakin niin mä haluan nyt äijän kanssa kaksinkeskeistä aikaa. Jatkaa tästä. Mitä Paola, tulevaisuus tuo tullessaan? Mitä projekteja kevättä kohti? Mihin sun fokus menee? Onko muumit tullut jo kauppoihin? Tuloillaan juuri itse asiassa. Japanissa ne on justiinsa. Viime viikolla esiteltiin siellä, tai niin kuin tuli kauppoihin asiakkaille. Ja minkä tyyppisellä pöhinällä? No ihan tosi hyvällä pöhinällä. Meillä on itse asiassa tällaisia niin kuin shop-in-shoppeja aika monessakin tavaratalossa siellä nyt. Joo. Tietty Japani on helppo maaperä muumeille, niin. Että siitä ei päästä yli eikä ympäri. Et sinänsä niin kuin helposti ollaan päästy niin kuin aika isosti siellä. Joo. Esille. Vau, onneksi alkaa. On jo tehty, mutta no nyt tehdään siis kovaa vauhtia seuraavaa kesä 2016 ja syksytalvi 2015 on niin kuin mallinnoksessa ja
Nämä perusrutiinit tässä rullailee ja muutama muu. Pystytkö vähän tiisaa tuommoista 2016 kovia juttuja, mitä on? Mä oon maailman huonoin siinä, koska siis mä en seuraa mitään muotitrendejä, niin mutta aina kysytään väliltä tätä, että mitä on tulos tai nimeä jotkut muotivärit. Sitten mä oon ihan sellainen, että no mä arvon täältä nyt, no punainen, keltainen, vihreä, sä voit määrittää näillä siinä vaiheessa. Niin siis nimenomaan, kyllä. Keksit vaan, ruskea on vahva, tosi vahva fiilis. Välissä menee vähän tällä niin kuin meiningillä. Totta, mä diikkaan niin siis siitä kämppi kautta, mikä on virallinen kuosi, mutta tämä teltta. Niin just tämä klassikko. Se on ihana. Itse erämiehen mahdollisia, että on kaikki semmoista matskua. No niin. Mulla oli vielä viimeisenä kysymyksenä. Mikä on parhaiten käytetty 100 euroa, minkä sä oot viimeisimpänä investoinut? Pitäisi nyt olla just se niin kuin 100 euroa? Ei, se idean saat kiinni. No sanotaan, että me tosiaan me lahjoitettiin, sen tulee taas tänne Afrikkaan menee, se on tässä hemmetti koko aika, niin kuin mä oon vielä mentaalisesti siellä. Tosiaan ostettiin se vanha jeeppi, jolla ajettiin, huristeltiin sieltä niin kuin läpi, ja sitten me lahjoitettiin se auto niin paikalliselle tässä niin kuin Bush Hospitalille, niin kai se oli siinä jotenkin tuntui, että se on laitettu sitä hyvää kiertää. Ensin pääsi sitten seikkailemaan, ja sitten auto pääsi vielä hyvään kotiin ja jatkamaan vielä hyvän tekemistä siellä. Good stuff. Paula Suhonen, todella kiva, että olit täällä. Ja ihan siis todella mukavia keskustella. Tahtin aikamoisia syövereihin. Näin on. Mahtavaa. Tämä on inspiraation meininki. Kiitos kutsusta. Kuuntelemisesta.